Pimeä aine on arvotus, joka on piinannut kosmologeja, tähtitieteilijöitä ja hiukkasfyysikoita jo vuosikymmenien ajan. Sen luonne on yksi modernin fysiikan tärkeimmistä ja hieman yllättäen vaikeimmiksi paljastuneista ongelmista. Kaikesta maailmankaikkeuden aineesta yli 80% on tällaista meille tuntematonta ja näkymätöntä ainetta. Me ei vieläkään tiedetä, mitä pimeä aine lopulta on, mutta silti meidän kotigalaksia linnunrataa ei olisi koskaan syntynyt, eikä meitäkään olisi olemassa, jos pimeää ainetta ei olisi. Mutta miten pimeää ainetta etsitään, mitä siitä osataan jo sanoa, ja milloin se viimein löytyy? Tästä on meille tullut puhumaan Ursalle viime vuonna kirjaankin tästä aiheesta kirjoittanut teoreettinen kosmologi Tommi Tenkanen. Ole hyvä ja tervetuloa. Kiitos, Anne. Mennään aiheeseen, eli pimeän aineen arvoitukseen. Hauska päästä viimein pitämään tätä esitelmää, koska alun perinhan tämä oli aikataulutettu tämän vuoden maaliskuulle, mutta nyt sitten sattuneesta syystä se jäi pitämättä. Silloin sen olisi pitänyt olla ihan sellainen oikea esitelmä, missä puhuja puhuu yleisön edessä, mutta ehkä tämä on melkeinpä vielä parempi vaihtoehto sittenkin, koska toivottavasti näin tavoitetaan laajempi yleisö ja päästään kertomaan kaikille siitä, että mitä pimeä aine nyt oikeastaan on, mikä se pimeän aineen arvoitus on ja onko odotettavissa, että se ratkeaisi missään järkevässä ajassa lähitulevaisuudessa. Ennen kuin päästään pimeään aineeseen, niin aloitan esittäytymällä, että kuka oikeastaan olen, minkälainen on oma taustani ja miten se sitten liittyy pimeään aineeseen. Eli olen teoreettinen fyysikko koulutukseltani, tarkemmin sanottuna kosmologi ja nyttemmin myös tietokirjailija. Mä väittelin Helsingin yliopistosta vuonna 2016. Tein siellä ensin perustutkintoni teoreettisen fysiikan parissa ja sitten vuosina 2014-2016 vielä väitöskirjan. Väitöskirja kosketti paitsi pimeää ainetta, niin sitten myös laajemmin alkuräjähdyksen tapahtumia ja erityisesti pimeän aineen syntyä. Puhutaan näistä molemmista vähän tarkemmin tuossa esitelmän mittaan, mutta omasta taustastani vielä sen verran, että kun väitöskirja oli tullut valmiiksi, niin sitten kuten tieteessä tyypillistä on, lähdin tutkijaksi ulkomaille. Ensin Lontooseen, jossa olin 2 vuoden ajan 2016-2018 Queen Maryn yliopistossa Lontoossa. Sieltä sitten suuntasin Yhdysvaltoihin, jossa olin 2 vuoden ajan Johns Hopkinsin yliopistossa Baltimorein kaupungissa. Baltimore sijaitsee tuolla Washington DC:n vieressä Yhdysvaltain itärannikolla ja siellä oikein kauniilla Johns Hopkinsin kampuksella tutkin alkuräjähdystä, pimeää ainetta ja sitten muun muassa mustia aukkoja muutaman vuoden ajan. Muutama kuukausi sitten palasin takaisin koti Suomeen ja aloitin asiantuntijana Aalto-yliopistossa lokakuun alussa. Tässä kuva ensimmäiseltä työpäivältä. Oli vähän erilainen fiilis aloittaa tällaisen pandemian keskellä työtehtävät uudessa paikassa, mutta ihan hyvin ne on täälläkin nyt sujunut. Tutkimuskohteina mulla on paitsi pimeä aine, niin tosiaankin mustat aukot ja alkuräjähdyksen tapahtumat. Tässä pimeää ainetta esittää niin kutsuttu luotijoukko, josta tulen kertomaan vähän tarkemmin myöhemmin. Se on upea, kaunis todiste pimeän aineen olemassaololle, ja paitsi todistaa pimeän aineen olemassaolosta, niin myös mahdollistaa tiettyjen päätelmien teon pimeästä aineesta, vaikka ei vielä ymmärretäkään ihan, että mikä se sen tarkempi luonne on, koostuuko se alkeishiukkasista vai kenties jostain epämääräisistä kvanttiobjekteista, niin onko se niin sanottua sumeaa pimeää ainetta, mustia aukkoja vai jotain muuta. Puhutaan näistä kaikista tuossa esitelmän mittaan. Täällä oikealla kuva, ensimmäinen saatu kuva, ihan aito valokuva mustasta aukosta. Se oli suuri uutinen tuossa jokin aika sitten ja myöskin erittäin kiinnostava ja ajankohtainen tutkimusaihe. Viimeinen kuva täällä alla kuvaa maailmankaikkeuden kehitystä. Myös tähän kuvaan tullaan palaamaan paljon tämän esitelmän mittaan. Tämä kuva meidän maailmankaikkeuden kehityksestä aina tuolta alusta nykypäivään saakka. Tässä kuvassa aika kulkee vasemmalta oikealle siten, että me ollaan täällä ihan
oikeassa laidassa ja täällä vasemmassa laidassa on ensin alkuräjähdys, sitten niin kutsuttu kosminen inflaatio eli maailmankaikkeuden hypernopea laajenemisvaihe, mikä on yksi mun tärkeimpiä tutkimuskohteitani ollut. Täällä sitten kosmisen mikroaaltotaustasäteilyn synty, joka mahdollistaa paljon päätelmien tekoa pimeän aineen luonteesta ja olemassaolosta. Ja täällä sitten galaksien kehitys ja se, että millä tavalla pimeä aine on niihin vaikuttanut. Näistä kaikista tullaan puhumaan tänään ja esitelmä kestää noin tunnin ajan. Sen jälkeen on paljon aikaa lisäkysymyksille, jos teillä niitä on esittää ja toivottavasti onkin. Paljon lisää aiheesta on myös tässä viime vuonna ilmestyneessä tietokirjassani, josta Anne mainitsikin tuossa alussa. Pimeän aineen arvoitus on sen nimi, ja paljon tämänkin puheen sisällöstä tulee pohjautumaan siihen. Mutta sitten se pimeä aine, pimeän aineen arvoitus. Mitä on pimeä aine, ja miksi se on arvoitus, milloin se ehkä ratkeaa? Lähdetään kuitenkin liikkeelle ihan tavallisesta aineesta. Siitä, että mikä maailmankaikkeuden rakenne on. Tieteentekijää ja aivan erityisesti fyysikkoa kiinnostaa se, että mitkä on maailmankaikkeuden rakenteen, kaiken maailmankaikkeudessa näkyvän aineen peruspalikat. Mitkä on ne rakennuspalikat perimmäisellä mahdollisella tasolla, josta kaikki muu aine rakentuu. Meille tietenkin on tuttua, että jos me otetaan leikopalikka käteen ja ruvetaan sitä sitten pilkkomaan pienemmäksi ja pienemmäksi aineeksi, niin ensin vastaan alkaa tulla molekyylejä, ja kun niitä pilkotaan pienemmiksi, paljastuu, että molekyylit koostuu atomeista, ja vastoin atomien alkuperäistä nimeä, kreikan kielistä atomos, eli jakamatonta tarkoittavaa kappaletta, atomit eivät ole jakamattomia, vaan jaettavissa vielä pienemmiksi osasiksi. Atomeista löytyy ytimiä sekä niitä kiertäviä elektronipilviä. Elektronit nykytiedon mukaan on alkeishiukkasia. Ne on aineen rakenteen perimmäisimpiä objekteja. Niitä ei enää voi pilkkoa pienemmiksi osasiksi, mutta atomiytimet eivät ole. Ne koostuu ensinnäkin protoneista ja neutroneista. Ja vastaavasti protonit ja neutronit sitten vielä pienemmistä osasista, niin sanotuista kvarkeista, ja vielä täsmällisemmin ylös- ja alas-tyyppisistä kvarkeista. Elektronien tavoin nämä ylös- ja alas-kvarkit on myöskin perustavanlaatuisia aineen rakennuspalikoita, niitä ei enää voi pilkkoa pienemmiksi osasiksi, ja yhdessä nämä kolme hiukkasta sekä melko runsas määrä muita hiukkasia, jotka on näiden edellä mainittujen kaltaisia, muodostaa niin sanotun hiukkasfysiikan standardimalli. Tämä on hyvin tärkeä kuva siitä, että tässä on kaikki se, mitä me tiedetään aineen rakenteesta sen perimmäisellä mahdollisella tasolla. Ylös- ja alas-kvarkit koostaa protoneita ja neutroneja, ja protonit ja neutronit sitten vastaavasti atomiytimiä, kun gluoninimiset hiukkaset liimaavat ne yhteen protoneiksi ja neutroneiksi ja protonit ja neutronit sitten yhteen atomiytimiksi. Atomiytimiä tosiaan kiertää elektronit, jotka kuuluu ei kvarkkien, vaan niin sanottujen leptonien perheeseen, ja jotka sitten atomeissa muodostaa sen ydintä kiertävän elektronipilven tai elektroniverhon. Näiden välillä sitten risteilee näiden elektronien sekä elektronien ja atomiytimen välillä paljon fotoneja, jotka välittää sähkömagneettista vuorovaikutusta. Fotonit on tietyssä mielessä gluonien kaltaisia siinä, että ne välittää vuorovaikutusta näiden ainehiukkasten välillä. Gluonit ja fotonit kuuluu niin sanottujen mittabosonien luokkaan, samoin kuin vähän eksoottisemmat Z-bosonit ja W-bosonit, jotka atomiytimessä vastaa tietynlaisista ydinreaktioista. Sen lisäksi tässä hiukkasfysiikan standardimallissa, joka kuvaa tosiaan aineen rakennetta sen perustavimmalla löydetyllä tasolla, sen lisäksi tässä on paljon muitakin hiukkasia kvarkkien perheessä ylös- ja alaskvarkkien lisäksi. Hiukkasfysiikan standardimalliin kuuluu niiden raskaampia serkkuja, lumo, outo, huippu- ja pohjakvarkkeja, jotka on hyvin paljon ylös- ja alaskvarkkien tapaisia, mutta siinä mielessä erilaisia, että ne ei ole stabiileja.
Ne siis ei esiinny luonnossa sellaisinaan, ne ei osallistu minkään meidän arkipäivän elämässä havaitseman rakenteen muodostamiseen, vaan heti kun tällaiset lumo, huippu, outo ja pohjakvarkit jossain prosessissa syntyy, esimerkiksi kun niitä hiukkaskiihdyttimissä luodaan, niin silmänräpäystä myöhemmin ne hajoaa muiksi hiukkasiksi. Se, että miksi näitä kvarkkeja on olemassa 6 kappaletta, vaikka vain 2 niistä osallistuu aineen rakentamiseen, on arvotus. Me ei tiedetä, minkä takia näin on, mutta selvästi näin on. Mitään ristiriitaa tässä ei sinänsä ole. Kaikki hiukkasfysiikan standardimallissa on täysin konsistenttia ja hyvässä tasapainossa sen kanssa, mitä aineen rakenteesta tiedetään, että mitä sitten tiedetään hiukkaskiihdyttimissä tehtyjen kokeiden perusteella. Kvarkkien lisäksi on tosiaan olemassa tällainen leptonien perhe, mihin kuuluu elektroni sekä sitten sen raskaammat serkukset, myoni- ja tauhiukkaset, jotka vastaavalla tavalla kuin nämä raskaat kvarkit eivät osallistu aineen rakentamiseen, ovat epästabiileja ja hajoavat sitten nopeasti syntymisensä jälkeen muiksi hiukkasiksi. Sen lisäksi täällä on vielä niin sanottuja neutriinoja, jotka on äärimmäisen kevyitä hiukkasia, jotka ei myöskään osallistu aineen rakenteeseen, aineen rakentumiseen, ainakaan sen aineen, mitä tavallisesti arkipäivässä voidaan nähdä, kokea, haistaa ja maistaa, ja jotka on myös muulla tavalla vähän eksoottisia, ne voi muun muassa muuttua toisikseen, ja niitä virtaa jatkuvasti meidän läpi. Tällaisia neutriinoja on kosmoksessa paitsi runsaimmitoin muutenkin, niitä syntyy myös sitten luonnon omissa ydinreaktioissa sekä auringon sisällä, ja sitä myöten niitä jatkuvasti pyyhkii meidän läpi runsaissa määrin. Sen lisäksi teorian kruununa tässä hiukkasfysiikan standardimallissa on niin kutsuttu Higgsin bosoni, viimeisin lisäys tähän hiukkasfysiikan tuoteperheeseen, jos näin haluaa sanoa. Tämä hiukkanen löydettiin vuonna 2012 hiukkasfysiikan tutkimuskeskuksessa CERNissä Sveitsissä. Higgsin bosoni on vähän erilainen kuin mikään muu hiukkanen hiukkasfysiikan standardimallissa siinä mielessä, että se ei osallistu aineen rakentamiseen, eikä se välitä mitään vuorovaikutusta muiden hiukkasten välillä, mutta se antaa tietyille suurimmalle osalle standardimallin muista hiukkasista massan. Nämä kaikki muut hiukkaset ikään kuin ui tällaisessa Higgs-bosonien meressä, ja riippuen sitten tavasta, jolla ne vuorovaikuttaa nämä muut hiukkaset Higgsin bosonin kanssa, niin ne saa toisistaan poikkeavan massan. Tämän kaiken sanon siksi, että tämä kaikki on sellaista, mitä ollaan löydetty tutkimalla sitä, että mistä aine, mitä me meidän arkipäivässä nähdään, mistä se koostuu ja millä tavalla se reagoi, kun sitä ainetta kiihdytetään korkeisiin energioihin, esimerkiksi hiukkaskiihdyttimessä, ja millä tavalla sitten sitä kautta voidaan luoda uusia hiukkasia, jotka on näiden tavallisten ainehiukkasten kaltaisia. Tämän pohjalta on sitten löydetty tämä hiukkasfysiikan standardimalli, ja yhdessä nämä 17 tässä listattua hiukkasta on kaikki sitä, mitä me kutsutaan tavalliseksi aineeksi. Hiukkasia on paljon, mutta ne on kaikki hyvin tunnettuja, niiden ominaisuudet tunnetaan, ne on tarkasti mitattu, ja niiden vuorovaikutustavat toistensa kanssa tiedetään. Näistä kaikista hiukkasista sitten rakentuu kaikki, mitä me havaitaan. Niillä selittyy myös kaikki, mitä luonnossa havaitaan, ainakin periaatteessa. Niin höyhenen pehmeys kuin kiven kovuuskin selittyy hiukkasfysiikan standardimallin hiukkasilla ja niiden välisillä vuorovaikutuksilla. Eikä ole oikeastaan mitään syytä, minkä takia myös elollisen luonnon toimintaa ei voisi ymmärtää näistä periaatteista lähtien. Ja sen lisäksi, että hiukkasfysiikan standardimallin avulla voidaan selittää erilaisten objektien ja materiaalien sekä ehkä myös elollisten olentojen ominaisuuksia, niin tietenkin jokaiselle tuttua on se, että näihin pohjautuu myös hyvin, hyvin suuri määrä modernia teknologiaa. Se, että pidän tätä puhetta nyt etäyhteyden välityksellä omalla läppärilläni, ja varmasti suurin osa teistä kuuntelee tätä siellä jossain läppärillä tai puhelimella tai vastaavalla,
se on kaikki sen ansiota, että hiukkasfysiikan standardimalli ja sen kuvaamiseksi tarvittava kvanttimekaniikka ymmärretään niin hyvin. Tietokoneet, järjestelmäkamerat, lääketieteelliset kuvantamismenetelmät, ne on kaikki suoraa seurausta siitä, että hiukkasfysiikan standardimalli ja aineen rakenne tällä perimmäisellä mahdollisella tunnetulla tasolla tunnetaan niin hyvin. Tämä ei tietenkään sattumaa, eikä syntynyt itsestään, vaan on monisatavuotisen työn tulosta aina lähtien Isaac Newtonista ja kumppaneista tuolloin 1600-luvun alkupuolella. Newton tässä vasemmalla esitettynä meni ja keksi painovoimateorian ja monien optiikan lainalaisuuksien lisäksi muun muassa differentiaali- ja integraalilaskennan, joka on hirvittävän oleellisessa osassa matematiikkaa. Pienenä kuriositeettina tässä voi kertoa, että Newton kehitti tämän matematiikan ja myös fysiikan mullistaneen integraali- ja differentiaalilaskennan ollessaan 1600-luvun puolivälin paikkeilla Cambridgein lähistöllä ruttoa paossa, karanteenissa. En tiedä, minkälaista teidän karanteeniaika on ollut, mutta voin omasta puolestani sanoa, että valitettavasti se ei ole ollut ihan yhtä tuottoisaa. Vähän modernimpana esimerkkinä haluan tässä nostaa esille tässä oikealla kuvatun Fabiola Gianottin. Hän on hiukkasfysiikan tutkimuskeskus CERNin pääjohtaja, ollut tuolta vuodesta 2016 lähtien. Hän on paitsi erinomainen tutkija, myös hyvä esimerkki siitä, että tänä päivänä tiede, toisin kuin Newtonin aikaan, ei ole aatelismiesten puuhastelua heidän joutoaikoinaan, vaan jotain, mitä kuka tahansa voi tänä päivänä tehdä ammatikseen. Ja on erittäin hyvä, että asia on näin, ja se, että tieteen kenttä on myös monipuolistunut. Se on erittäin hyvä ja tervetullut ilmiö. Mutta vaikka maan päällä kaikki perustuu hiukkasfysiikan standardimalliin, vaikka niin höyhenen pehmeys kuin kiven kovuuskin voidaan hiukkasfysiikan standardimallin hiukkasten pohjalta ymmärtää, niin kummallisesti sama ei sitten pädekään, kun katsotaan kohti taivaita. Kun tähtitieteilijät 1800-luvun loppupuolelta saakka alkoi mitata yhä tarkemmin taivaalla näkyvien tähtien ja galaksien ja galaksijoukkojen ominaisuuksia ja liikettä taivaalla, alettiin saada vinkkejä siitä, että itse asiassa ihan kaikki ei näytä selittyvän hiukkasfysiikan standardimallin avulla sittenkään. Aivan erityisesti tällainen havaittiin 1930-luvulla ensimmäistä kertaa, ensimmäiset vakuuttavat todisteet siitä, että maailmankaikkeudessa on jotakin muutakin. Saatiin siitä, että tämmöinen tähtitieteen vähän omalaatuinen, lievästi sanottuna omalaatuinen Nero Fritz Zwicky havaitsi koman, tässä vasemmalla näkyvän koman galaksijoukon osasia ja mittasi sitä, että millä tavalla koman galaksijoukon osagalaksit kiertää toisiaan. Minkälaisilla nopeuksilla ne kiertää tätä galaksijoukon massakeskipistettä ja mitä sen perusteella voidaan sanoa siitä, että mistä tämä galaksijoukko itse asiassa koostuu. Ja Zwicky teki sitten hyvin kummallisen havainnon ja löysi, että koman galaksijoukko näyttäisi koostuvan ainoastaan noin 1000 galaksista, mutta näiden galaksien liikkeiden perusteella painaa 100 000 galaksin verran. Ja tämä epäsuhta on niin massiivinen, että sitä ei enää selitäkään sillä, että jotain on jäänyt näkemättä sieltä galaksista, joka tai galaksijoukosta, joka olisi esimerkiksi tähtien tai galaksien välistä pölyä tai kaasua, vaan täytyy olla jotakin puuttuvaa massaa. Jotakin sellaista, joka ei teleskoopeille näy, ei optisella aallonpituudella, eli näkyvä valon aallonpituuksilla, eikä sitten myöskään muilla aallonpituuksilla, vaan avaruudessa on jotakin sellaista, mitä me ei pystytä näkemään. Tämä oli ensimmäinen todiste sille, että maailmankaikkeudessa on valtavasti pimeää ainetta, paljon enemmän kuin tavallista ainetta, jossa tavallinen aine nyt viittaa tähän hiukkasfysiikan standardimallin koostavaan aineeseen.
Hiukkasfysiikan standardimalli ei tullut valmiiksi vielä 1930-luvulla. Oikeastaan siitä oli vain vähän viitteitä tuossa vaiheessa. Se valmistui teoriaan ja suurimman osan havaintojen myötä 60- ja 70-luvuilla, mutta jo tuolloin 30-luvulla Zwicky pystyi päättelemään, että täytyy olla paljon sellaista materiaalia, vähintäänkin koman galaksijoukossa, joka ei näy näkyvän valon aallonpituuksilla. Sitten nämä havainnot on varmistettu moneen otteeseen, ja nykyään meillä onkin 4 todistetta sillä, että maailmankaikkeudessa on paljon pimeää ainetta, paljon enemmän kuin näkyvää ainetta. Ensimmäinen näistä todisteista, kaikkein tärkeimmistä todisteista pimeälle aineelle, saadaan niin sanotuista galaksien rotaatiokäyristä tai ehkä suomeksi paremmin galaksien pyörimiskäyristä, jolla tarkoitetaan sitä tapaa, jolla tähdet kiertää galaksien keskustoja. Tässä kuvassa taustalla näkyy galaksi, jonka eri osissa olevat tähdet sitten kiertää tätä galaksin keskustaa. Esimerkiksi 10 000 valovuoden etäisyydellä galaksin keskustasta oleva tähti kiertää galaksin keskustaa jollakin vauhdilla ja hieman kauempana, vaikkapa 20 000 tai 30 000 valovuoden päässä galaksin keskustasta oleva tähti kiertää sitten jollakin toisella nopeudella galaksin keskustaa. Newtonin painovoimateorian pohjalta voidaan johtaa ennuste sille, että minkälaista tämä nopeus tähtien liikkeelle galaksin keskustan suhteen on eri etäisyyksillä galaksin keskustasta. Ja paljastuu, että kun tätä asiaa sitten lähdetään havaitsemaan, niin havainnot näyttää täysin toisenlaisilta kuin mitä ennuste sanoo. Ja tämä on tietenkin sitten suuri ristiriita ja kummastuksen aihe. Ennuste on, että nopeus etäisyyden funktiona, kuten fyysikko sanoo, ensin nousee ja sitten laskee, kun edetään sinne galaksin ulkoreunoja kohti, mutta havainnot näyttää, että galaksin ulkoreunoillakin tähdet pyörii galaksin keskustan ympäri vähintään yhtä suurella tai jopa suuremmalla nopeudella kuin lähellä galaksin keskustaa. Ja tämä antaa viitteitä siitä, että vaikka galaksin tähdet ja näkyvästä aineesta koostuva kaasu jossain vaiheessa loppuu, niin suurin osa galaksin massasta ei lopu ensinkään. Se galaksien näkyvän aineen kiekko on itse asiassa vain pienen pieni osa siitä koko galaksista, josta suurin osa koostuu jostakin meille näkymättömästä aineesta. Eli voidaan kutsua sitä tässä pimeäksi aineeksi. Toinen todiste sillä, että maailmankaikkeudessa on paljon tällaista pimeää ainetta, jotakin materiaa, jota ei pystytä näkemään, saadaan niin sanotuista painovoimalinsseistä, jolla tarkoitetaan tällaista yleisen suhteellisuusteorian ennustamaa ja hyvin selittämää ilmiötä, jossa massiivinen kappale, vaikkapa planeetta, ainakin periaatteessa, tai tähti, tai mieluusti galaksi tai galaksijoukko, joku hyvin massiivinen kappale vääristää taustalta tulevan valonlähteen lähettämää valoa. Eli kun me ollaan täällä maapallolla ja havaitaan vaikkapa taustalla kaukana avaruudessa olevaa galaksijoukkoa, niin täältä galaksijoukosta lähtevä valo ei pääse meille maapallolle suoraan, vaan joistakin kohdista, joissa tämä valo kulkee läheltä massiivista kappaletta, joutuu poikkeutetulle reitille ja sen takia alkaa vääristyä. Tämä kuva tulee vääristyneeksi, tai se voi jopa vaikka kahdentua tai jopa moninkertaistua. Ja tämä johtuu siitä, että tämä välissä oleva kappale taivuttaa avaruutta niin, että valonkulku muuttuu, ja siten tämä välissä oleva kappale toimii ikään kuin linssinä. Ja tällaisia painovoimalinssien aiheuttamia kuvan vääristymiä havaitaan hyvinkin paljon maailmankaikkeudessa, ja mikä kummallisinta, paljon sellaisissa kohdissa, sellaisten kohtien aiheuttamana, missä ei nähdä mitään. Eli nähdään, että taustalta tuleva valo vääristyy, vaikka etualalla ei näy mitään, mikä itsessään hohtaa valoa. Silti painovoimalinssi on hyvinkin yleinen maailmankaikkeudessa. Jälleen yksi lisätodiste pimeälle aineelle. Kolmas hyvin tärkeä lisätodiste pimeälle aineelle
saadaan niin sanotusta kosmisesta mikroaaltotaustasäteilystä, joka on maailmankaikkeuden ensimmäistä ja sitten vanhinta valoa. Oikeastaan mitä tässä nähdään on valokuva alkuräjähdyksestä. Tämä on asia, minkä takia yksi niistä asioista, minkä takia kosmologit niin luottaa alkuräjähdysteoriaan, ja jonka takia voidaan sanoa, että no, sitä kutsutaan teoriaksi, mutta se ei ole vain teoria, vaan todellakin fakta. Voin sanoa, että asia on näin, koska olen nähnyt sen omin silmin, ja tässä todiste siitä nähtäväksi. Se, mitä me tässä nähdään, on projektio taivaan pallolta litistettynä tasoon. Eli voi ajatella nyt maapalloa, joka on tietenkin pallo, ja sen pyöreä pinta voidaan ottaa ja litistää tasoon, ja silloin saadaan vähän tällainen samanlainen munanmuotoinen projektio aikaiseksi. Tässä tapauksessa kysymys ei tietenkään ole pallon ulkopinnasta, toisin kuin maapallon tapauksessa, vaan pallon sisäpinnasta, joka syntyy siitä, että kun ollaan vaikkapa nyt maapallolla ja katsotaan ylös avaruuteen tuohon pisteeseen ja tuonne taustalla näkyviin pisteisiin, niin yhdessä nämä kaikki kaukana olevat pisteet muodostaa pallon. Ja sieltä pallon laidalta tulee meille valoa, kosmista mikroaaltotaustasäteilyä, jonka lämpötilaa mittaamalla voidaan muodostaa kartta siitä, että minkälainen maailmankaikkeus oli silloin, kun tämä kosminen mikroaaltotaustasäteily lähti liikkeelle. Ja sitten kun tämä pallopinta on saatu muodostettua, on saatu mitattua taivaan eri osista tulevaa säteilyä, se voidaan projisoida näin tasoon, ja sitten syntyy tämä munanmuotoinen kuvio, joka tässä nyt nähdään. Ja se, mitä siinä nähdään, on tosiaankin maailmankaikkeuden alusta, alkuräjähdyksestä jäljelle jäänyttä valoa. Se syntyi silloin, kun maailmankaikkeus oli 380 000 vuoden ikäinen, eli hyvin nuori, koska tällä hetkellä maailmankaikkeus on jo lähes 14 miljardin vuoden ikäinen. Tässä 380 000 vuoden ikäisessä maailmankaikkeudessa, josta tämä kosminen mikroaaltotaustasäteily lähti liikkeelle, maailmankaikkeus oli viimein onnistunut jäähtymään sen verran ja laajentumaan sen verran, että valolle jäi ensimmäistä kertaa tilaa kulkea törmäämättä koko ajan aineeseen. Sitä ennen maailmankaikkeus oli ollut niin valtavan tiheä, että vaikka valoa kyllä oli syntynyt, se ei ollut päässyt kulkemaan kovinkaan pitkää matkaa ennen kuin se jälleen törmäsi johonkin toiseen hiukkaseen. Kuitenkin tuossa 380 000 vuoden ikäisessä maailmankaikkeudessa valo sitten ensimmäistä kertaa pääsi vapautumaan aineelta, ja se on siitä hetkestä lähtien sitten jatkanut matkaansa eteenpäin avaruudessa, ja tämä valo, joka kantautuu alkuräjähdyksestä saakka meille, osuu maapallolle ja maapallolla ja lähiavaruudessa sijaitseviin mittalaitteisiin joka hetki. Siinä näkyy pieniä lämpötilavaihteluita, joista sitten voidaan muodostaa tässä näkyvän kuvan kaltainen kartta siten, että siniset alueet on vähän kylmempiä, oranssin punaiset alueet vähän kuumempia, ja ne kertoo siitä, että minkälaisia oli alkuräjähdyksen aikaisen universumin aineen tiheysvaihtelut, millä tarkoitetaan sitä, että kylmät alueet oli hieman tiheämpiä ja kuumat alueet vähän vähemmän tiheitä, ja tästä kuumien ja kylmien alueiden jakaumasta, siitä, että miten ne nyt tälle kartalle oikein osuu, voidaan tehdä päätelmiä siitä, että itse asiassa jo tuon aikaisessa maailmankaikkeudessa on täytynyt olla paljon sellaista ainetta, mikä on täysin toisenlaista kuin tämä meidän näkyvästä tavallisesta aineesta koostuva aine. Eli hiukkasfysiikan standardimalli ei pysty yksistään selittämään sitä, että minkä takia tämä maailmankaikkeuden ensimmäinen valo, eli kosminen mikroaaltotaustasäteily, näyttää sellaiselta kuin näyttää, vaan tarvitaan myös pimeää ainetta. Ja toisekseen, että se näyttää sen, että täytyy olla olemassa pimeää ainetta, se näyttää myös sen, että pimeää ainetta on olemassa paitsi tämän päivän maailmankaikkeudessa, niin sitä oli jo tuolloin alle 380 000 vuoden ikäisessä vauva-universumissa. Oikeastaan se näyttää vielä tarkemmin sen, että pimeä ainetta täytyy olla jo alle sekunnin ikäisessä maailmankaikkeudessa, mikä voidaan lukea sitten muutamista seikoista, jotka vaaditaan tämän kosmisen mikroaaltotaustasäteilyn
lämpötilan jakauman ominaisuuksien selittämiseen. Neljäs todiste pimeälle aineelle saadaan maailmankaikkeuden hyvin suuren mittakaavan rakenteesta. Maailmankaikkeuden hyvin suuren mittakaavan rakenne on vähän tällaista saippua vaahdon kaltaista, mitä nähdään tässä olevassa kuvassa. Tässä kuvassa jokainen näistä tällaisista verkkomaisista tihentymistä ja verkon solmukohdista on galakseja tai galaksijoukkoja. Me voitaisiin sijaita, tämä ei ole valokuva, tämä on simulaatiokuva maailmankaikkeuden hyvin suuren mittakaavan rakenteen kehityksestä, mutta hyvin realistinen sellainen, vastaa hyvin maailmankaikkeuden hyvin suuren mittakaavan rakenteesta tehtyjä havaintoja. Ja me voitaisiin täällä sijaita vaikkapa tuolla pienen pienessä pisteessä, joka hädintuskin erottuu tässä simulaation mittakaavassa. Meidän oma galaksi voisi olla yksi pieni piste, hädintuskin näkyvä valotäplä keskellä tätä kuvaa. Suuressa mittakaavassa galaksit ja galaksijoukot muodostaa tällaisen verkkomaisen rakenteen, ja niiden väliin jää hyvinkin tyhjiä alueita. Se, missä täällä ei näy tätä verkkoa, vaan tällaisia väljempiä alueita, on tyhjääkin tyhjempää. Maailmankaikkeuden hyvin suuren mittakaavan rakenne muodostuu tällaiseksi verkkomaiseksi ainoastaan silloin, kun on olemassa pimeää ainetta. Tämä voidaan päätellä vertaamalla simulaatioita havaintoihin ja toisaalta sitten kosmisen mikroaltataustasäteilyn ominaisuuksia siihen, että mitä havainnot näyttää siitä, että minkälaiseksi maailmankaikkeus on kehittynyt sieltä alkutiloista lähtien tätä päivää kohti. Mutta mitä pimeä aine sitten on? Se on äärimmäisen tärkeä niin sanottu miljoonan dollarin kysymys. Ja sille on oleellisesti kaksi vaihtoehtoa. Joko maailmankaikkeudessa on paljon tällaista puuttuvaa massaa, näkymätöntä ainetta, joka on ollut olemassa jo alkuräjähdyksen aikana, jota on tänä päivänä, ja jota ei pystytä selittämään tavallisen aineen hiukkasilla, tai sitten toisena tärkeänä vaihtoehtona on se mahdollisuus, että ehkä me ei ymmärretäkään painovoimaa. Nimittäin kaikki nämä edellä esitellyt vaihtoehdot tai edellä esitellyt todisteet pimeälle aineelle, ne kertoo siitä, että on olemassa jotakin uutta, jotain näkymätöntä ainetta ainoastaan painovoimavaikutuksen perusteella. Sen perusteella, että miten pimeä aine on vaikuttanut varhaisen maailmankaikkeuden ainetihentymien syntyyn tai maailmankaikkeuden suuren mittakaavan rakenteen syntyyn, painovoiman linsseihin tai tähtien pyörimiseen galakseissa niiden keskustojen ympäri. Mutta vaihtoehto ja mahdollisuus on se, että ehkä me ei ymmärretäkään painovoimaa. Ehkä ei olekaan mitään uutta haamumaista pimeää ainetta, puuttuvaa massaa. Ehkä kysymys on siitä, että meidän ymmärrys yleisestä suhteellisuusteoriasta ja sen kuvaamasta avaruuden kaareutumisesta on täysin väärä. Tämä on asia, jota tutkijat heräsivät kysymään 1980-luvulla, kun pimeän aineen olemassaolo alkoi varmistua. Ja se on ihan varteen otettava vaihtoehto, ainakin ajatuksena. Sen ongelma on siinä, että se ei toimi. Nimittäin vaikka tällaisen vaihtoehdon voi esittää, ja sen avulla voidaan selittää nämä galaksien pyörimiskäyrät melko hyvin, voidaan selittää, että miksi kaukana galaksin keskustasta olevat tähdet pyörii galaksin keskustan ympäri suurin piirtein samalla nopeudella kuin lähellä olevat tähdet, niin ei kuitenkaan pystytä selittämään muita tärkeitä havaintoja, erityisesti muun muassa tätä luotijoukkoa, johon viittasin jo aiemmin tässä puheessa. Luotijoukko on tosiaankin elegantti, kaunis todiste pimeälle aineelle. Se, mitä tässä kuvassa nähdään, on kahden galaksijoukon törmäys. Kaksi galaksijoukkoa on avaruudessa törmännyt sillä tavalla, että toinen on tullut tältä vasemmalta kohti oikeaa laitaa, toinen oikealta kohti vasenta laitaa. Ja
Nämä on sitten törmännyt ja lipunut toistensa ohitse. Nimensä tämä luotijoukko on saanut siitä, että tämä toisen galaksin tässä kuvattu, tai toisen galaksijoukon tässä kuvattu osuus on hiukan luodin muotoinen, ja se on ikään kuin luodin lailla lävistänyt tämän toisen galaksijoukon. Minkä takia tämä sitten kertoo pimeästä aineesta? Se johtuu siitä, että tässä galaksijoukkojen törmäyksessä galaksijoukkojen sisältämä näkyvä aine on tämän törmäyksen vaikutuksesta kitkaefektien johdosta hidastunut ja jäänyt pikkasen jälkeen tämän läpäisyn jälkeen siitä osuudesta, missä galaksijoukkojen massan suurin osa on. Eli itse asiassa tämä ensimmäinen galaksijoukko, joka on tullut tuolta vasemmalta oikealle, on tässä, koostuu tästä punaisesta ja sinisestä osuudesta, ja se, mikä on tullut oikealta vasemmalle ja läpäissyt tämän oikealla näkyvän galaksijoukon, se on tässä sinisellä ja punaisella. Punainen on näkyvää ainetta, sininen on ainetta, mitä ei pystytä näkemään, mutta jonka olemassaolo voidaan päätellä painovoimalinssi-ilmiön avulla. Ja tästä painovoimalinssi-ilmiöstä, sitä tarkasti tutkimalla tämän luotijoukon tapauksessa, voidaan tehdä se päätelmä, että itse asiassa molemmissa galaksijoukoissa suurin osa massasta on ehättänyt tänne edelle. Eli näkyvä aine ja näkyvän aineen kaasu aivan erityisesti on törmännyt galaksijoukkojen törmätessä, hidastunut suhteessa siihen osuuteen, mikä on vaan lipunut toisen galaksijoukon ohi ja mennyt sen edelle. Se on se, missä on pimeää ainetta. Ja muokattu painovoimateoria, mikä ehkä selittää galaksien pyörimiskäyrät, joutuu vaikeuksiin tämän luotijoukon kanssa, mutta aivan erityisesti se joutuu vaikeuksiin kosmisen mikroaaltotaustasäteilyn ominaisuuksien selittämisen kanssa. Tähän päivään mennessä ei ole esitetty sellaista painovoimateoriaa, mikä selittäisi nämä kaikki objektit, siinä missä se vaihtoehto, että maailmankaikkeudessa onkin jotain puuttuvaa massaa, jotain täysin toisenlaista ainetta, pimeää ainetta, se selviää kunnialla näistä kaikista, näiden kaikkien havaintojen selittämisestä. Joten se on todennäköisin vaihtoehto sille, että minkälaisia rakennuspalikoita meidän maailmankaikkeudessa sitten on ja minkälaiset on maailmankaikkeuden lainalaisuudet ylipäätään. Ennen kuin pohditaan sitä, että no mitä pimeä aine sitten on, niin haluan selventää tähän alkuun heti sen verran, että vaikka usein puhutaan pimeästä aineesta, ja se vie ajatukset sitten ehkä mustiin aukkoihin tai johonkin muuhun tällaisen pimeään tai mustaan tai tummaan objektiin, niin pimeä ainehan ei oikeastaan ole pimeää, vaan pikemminkin pitäisi puhua läpinäkyvästä aineesta. Pimeä aine on haamumaista, läpinäkyvää, samalla tavalla kuin vaikka radioaallot on läpinäkyviä. Me ei havaita radioaaltoja, koska ainakaan siis meidän kehomme avulla emme havaitse radioaaltoja, koska meillä ei ole kehossa sellaisia mittareita, jotka pystyisi havaitsemaan radioaaltojen menevän meidän läpi. Sen sijaan esimerkiksi meidän puhelimissa on sisäänrakennettu antenni, joka kyllä havaitsee radioaallot. Meillä on siihen sopiva vastaanotin. Periaatteessa pimeälle aineelle voisi myös rakentaa tällaisen sopivan vastaanottimen, joka sitten havaitsisi radioaaltojen kaltaiset pimeän aineen hiukkaset, jos sellaisia on olemassa. Kuitenkaan millään tavalla mustaa tai tummaa pimeä aine ei ole, vaan pikemminkin juurikin läpinäkyvää. Ja ylipäätään ehkä on hyvä tässä kohtaa terottaa sitä, että alkeishiukkaset on kvanttimekaanisia objekteja, millä tarkoitetaan sitä, että ne ei ole biljardipalloja. Ne ei kolise toisiaan vasten, vaan pikemminkin kaikki alkeishiukkaset, mahdollisesti pimeän aineen hiukkaset mukaan luettuna, on tällaisia sumumaisia, pilvimäisiä, harsoisia objekteja, jotka voi lipua toistensa lävitse täysin huomaamatta. Joskus ne toki siroaa toisistaan, millä fyysikko tarkoittaa sitä, että ne vaikuttaa toistensa liikkeeseen. Toinen hiukkanen voi tulla ja sitten vähän ikään kuin kolahtaa yhteen toisen hiukkasen kanssa ja sitten muuttaa rataansa, mutta varsinaisesti tällaisia kovia biljardipallon kaltaisia objekteja ne ei ole. Eli ehkä pikemminkin kuin pimeästä aineesta, niin kannattaisi puhua läpinäkyvästä aineesta.
pimeä se kuitenkin on siinä mielessä, että se ei lähetä, eikä heijasta, eikä taita valoa, eikä mitään muitakaan. Reagoi mitenkään muutenkaan tunnettujen alkeishiukkasten kanssa, ainakaan nykytiedon valossa, paitsi sitten painovoiman välityksellä. Hyvä. Sitten voidaan kysyä se oleellinen kysymys, että mitä pimeä aine sitten on? Tavallisen aineen standardimallin hiukkasilla pimeä aine ei selity, joten todennäköistä on, että pimeä aine koostuu täysin uudenlaisista hiukkasista. Standardimalliin pitää lisätä joku ainakin yksi objekti. Onko se sitten yksi uusi hiukkanen vai kenties kokonainen joukko uusia hiukkasia, jotka pitäisi lisätä hiukkasfysiikan standardimalliin? Onkin sellainen asia, mistä fyysikoilla ei ole tietoa. Yhden pimeän aineen hiukkasen sijaan fyysikoilta voi olla hukassa kokonainen sektori pimeän aineen hiukkasia. Voi jopa olla, että osa näistä pimeän sektorin hiukkasista on siinä mielessä osan hiukkasfysiikan standardimallista sen sisältämien hiukkasten kaltaisia, että kenties täällä pimeällä sektorilla on myös jotain tällaisia vuorovaikutuksen välittäjähiukkasia, jotka välittää omanlaisiaan vuorovaikutuksia erilaisten pimeän aineen hiukkasten välillä. Ehkä olemassa jopa tällaisia niin sanottuja pimeitä fotoneja, eli pimeää valoa, jolla tarkoitetaan siis valon kaltaista vuorovaikutusta pimeän aineen, mutta vain pimeän aineen hiukkasten välillä. Nämä on kaikki aktiivisia tutkimusaiheita teoreettisen fysiikan rintamalla. Ennen kuin puhun vähän siitä, että mitä teoreettiset fyysikot on täsmällisemmin esittänyt pimeän aineen selittämiseksi, niin käydään vähän läpi sitä, että mitä nämä aiemmin käsitellyt todisteet kertoo pimeän aineen ominaisuuksista. Koska vaikka pimeän aineen luonteesta ei ole sen tarkemmin tietoa, niin on kuitenkin jotain tietoa siitä, että mitä pimeä aine on ja mitä se ei ole. Ensimmäinen näistä ominaisuuksista on pimeän aineen määrä. Kosmisen mikroaaltotaustasäteilyn ominaisuuksista voidaan lukea, että pimeää ainetta täytyy olla 5 kertaa enemmän kuin tavallista näkyvää ainetta. Eli hiukkasfysiikan standardimalli hiukkaset ja kaikki se aine, mitä me nähdään, paitsi hiukkaskiihdyttimissä, niin myös maan päällä, aurinkokunnassa, missä tahansa avaruudessa, kun tehdään näkyvävalon tai fotonien sähkömagneettisen säteilyn kantaman informaation perusteella tutkimusta, niin kaikki se aine, mikä näin nähdään, on vain 1/5 koko maailmankaikkeuden ainemäärästä tai aineen määrästä. Koko maailmankaikkeuden energiatiheysbudjetista pimeä aine ja tavallinen aine ei kuitenkaan kata kuin noin 1/3. Loppu on niin sanottua pimeää energiaa, joka onkin sitten vielä kummallisempi mysteeri. Joudun nyt puhumaan hiukan siitäkin, vaikka se todennäköisesti ei liitykään pimeään aineeseen. Se on kuitenkin hyvä mainita, koska se on tärkeää sen ymmärtämiseksi, että mistä maailmankaikkeuden kokonaisenergiabudjetti nyt itse asiassa koostuu ja minkälaiset nämä eri ainesosien suhteet on. Ja pimeän energian ymmärtämiseksi on hyvä katsoa jälleen tätä kuvaa, jossa näkyy maailmankaikkeuden historia. Aika tässä etenee tältä vasemmalta oikealle. Me, kuten aiemmin todettua, niin sijaitaan tässä kuvassa täällä oikeassa laidassa. Tämä on nykyhetki ja tämä ylös-alas suunta nyt sitten kuvaa avaruuden kokoa nykyhetkessä. Varhaisemmassa maailmankaikkeudessa avaruus oli pienempi. Se on siitä hetkestä lähtien laajentunut, ja tänä päivänä meidän maailmankaikkeus on suurempi kuin mitä se oli menneisyydessä. Ja paitsi että menneisyydessä maailmankaikkeus oli pienempi, niin aivan erityisesti tuolla hyvin varhaisessa maailmankaikkeudessa ennen tämän kosmisen mikroaaltotaustasäteilyn syntyä maailmankaikkeus hetkellisesti koki tällaisen kosmisen inflaation vaiheen, jossa maailmankaikkeus laajeni hypernopeasti sekunnin murto-osan aikana yli 100 miljardi biljoona kertaiseksi.
Ja nyt sitten jostain ihmeellisestä syystä meidän maailmankaikkeus tänä päivänä on tullut, tai pikemminkin ehkä tulossa, tällaisen uuden kosmisen inflaation tilaan. Meidän maailmankaikkeuden laajeneminen on nimittäin lähtenyt kiihtymään tässä viimeisten miljardien vuosien aikana. Tapa, millä se on laajentunut tuolta inflaation päättymisen jälkeen, miten tämä avaruuden koko, jota tämä suppilo tässä nyt kuvaa, miten se on laajentunut, on yhtäkkiä lähtenyt kiihtymään täällä viimeisten miljardien vuosien aikana. Ja se joku ainesosanen, joka kiihdyttää maailmankaikkeuden laajenemista, on sitten se, mitä kosmologit kutsuu pimeäksi energiaksi. Mitä pimeä energia on? Siihen kosmologit suhtautuu lähinnä näin. Se on hirvittävän suuri arvoitus, suuri mysteeri, joka on askarruttanut jo yli 20 vuoden ajan kosmologeja ympäri maailmaa. Siitä on hankala sanoa oikeastaan yhtään mitään, mitä pimeä energia on. Hyvin todennäköistä kuitenkin on, että pimeään aineeseen se ei liity. Pimeä aine ei kiihdytä maailmankaikkeuden laajenemista samalla tavalla, eikä ole nähty mitään merkkejä siitä, että pimeä energia ja pimeä aine vuorovaikuttaisi millään tavalla keskenään, joten jätän pimeän energian nyt sitten tällä kertaa toiselle kerralle käsiteltäväksi ja jatkan pimeän aineen ominaisuuksista. Eli pimeän aineen määrä on pimeän aineen ominaisuus, mikä on tarkasti tiedossa. Toinen sen tarkasti tiedossa oleva ominaisuus on sen kylmyys. Kosmologit nimittäin puhuu siitä, että pimeän aineen täytyy olla kylmää, ja sillä nyt sitten tässä ammattislangissa tarkoitetaan sitä, että sen täytyy olla hidasta. Eli pimeän aineen hiukkaset, olettaen, että pimeä aine uusista alkeishiukkasista koostuu, niin niiden täytyy liikkua hyvin hitaasti suhteessa valonnopeuteen. Valonopeus on tällainen universumin kattonopeus, jota ei sovi ylitettävän, ja siihen kelpaa aina verrata sitten muiden hiukkasten nopeuksia. Ja tiedossa on, että pimeän aineen hiukkaset liikkuu ja on jo pitkään liikkunut aina sieltä maailmankaikkeuden alkuvaiheesta alkaen hitaasti suhteessa valonnopeuteen. Jos näin ei olisi, maailmankaikkeus ei näyttäisi ensinkään samalta. Erityisesti maailmankaikkeuden suuren mittakaavan rakenne ei olisi tällaista vaahtomaista tai verkkomaista. Sinne ei olisi muodostunut ensinkään näitä galaksien tiivistymiä, eikä sitten sen puolesta myöskään meitä. Koko linnunrata ei olisi syntynyt, jos pimeä ainetta ei olisi olemassa, eikä pimeä aine olisi hidasta tai kylmää, kuten kosmologit sanoo. Eli oikeastaan parhaimman todisteen pimeän aineen olemassaololle saa katsomalla ympärilleen. Todiste, tai se, että ympärillään mitään näkee, on todiste pimeästä aineesta. Nimittäin, jos pimeä aine, jos sitä olisi vähemmän tai jos olisi yhtään kuumempaa, se pyyhkisi pois kaiken maailmankaikkeuteen syntyneen rakenteen. Tämä johtuu siitä, että aina kun aine kertyy kasaan, niin se muodostaa gravitaatiokuopan aika-avaruuden kudokseen. Ja mitä syvempi kuoppa, sitä tehokkaammin sinne putoaa hiukkasia, mukaan lukien pimeän aineen hiukkasia. Mutta jos nämä pimeän aineen hiukkaset liikkuu hyvin nopeasti, niin ne pakenee sieltä gravitaatiokuopista, eikä sitten sen puolesta pysty niitä syventämään, eikä sen puolesta vetämään sinne aina lisää materiaa. Tällaista materiaa, joka aikojen saatossa on tiivistynyt galakseiksi ja galaksijoukoiksi ja auringoiksi, ihmisiksi ja planeetoiksi. Eli se on yksi ominaisuus, mikä on hyvin tiedossa. Kolmas pimeän aineen ominaisuus, joka on hyvin tiedossa, on tällainen, että pimeä aine on tämmöinen kosmoksen yksinäinen susi, tarkoittaen sitä, että pimeän aineen hiukkaset ei vuorovaikuta edes keskenään. Eli pimeä aine kyllä tuntee painovoiman välityksellä maailmankaikkeuden muut hiukkaset, mutta se ei tunne nykytiedon valossa mitään muita hiukkasia, minkään tunnetun vuorovaikutuksen välittämänä, ei edes toisia pimeän aineen hiukkasia. Jos näin ei olisi, tässä havaitussa luotijoukossa, joka sivumennen sanoen muuten ei ole mikään yksittäinen objekti maailmankaikkeudessa, vaan tällaisia on havaittu kymmeniä eri puolilla avaruutta, niin jos tässä luotijoukossa ei olisi näin suurta eroa pimeän aineen osuuksien välillä siinä, että kuinka kauas ne on erkaantunut toisistaan tämän läpäisyn jälkeen, niin
siitä pystytään vetämään sitten se johtopäätös, että pimeä aine ei vuorovaikuta edes toisten pimeän aineen hiukkasten kanssa. Eli pimeä aine on yksinäinen susi, jolla ei ole kosmologislangilla edes itseisvuorovaikutuksia. On kuitenkin mahdollisuus sille, että sillä on pieniä vuorovaikutuksia muiden hiukkasten ja aivan erityisesti hiukkasfysiikan standardimallin hiukkasten kanssa. Ja tämä johdattaakin nyt meidät pimeän aineen kandidaattien pariin. Niitä on esitetty historian saatossa satoja, eikä tässä ole aikaa eikä tosiaankaan myöskään tarvetta käydä läpi ihan kaikenlaisia mahdollisuuksia. Osa niistä on paremmin perusteltuja kuin toiset. Tässä haluan keskittyä kolmeen vaihtoehtoon, joista ensimmäinen on se, mistä itsekin tein väitöskirjani, tämmöinen niin sanottu Higgs-portaalimalli, jolla tarkoitetaan sitä, että hiukkasfysiikan standardimalli, johon Higgsin bosonikin kuuluu, voisi olla tämän Higgsin bosonin kautta silta tänne pimeälle sektorille, jossa sitten pimeä aine myös asuu. Eli jos pimeä aine koostuu hiukkasista, niin kiinnostava kysymys on, että jos se keskustelee tavallisen aineen hiukkasten kanssa, niin minkä kanavan kautta se sen tekee? Mihin tunnettuun alkeishiukkaseen se kiinnittyy kaikkein vahvimmin? Ja viime aikoina on sitten paljon tutkittu tällaista Higgs-portaalimallia, jossa näiden kahden välillä, pimeän aineen hiukkasen ja Higgsin bosonin välillä, kulkee eräänlainen silta, ja se on ainoa silta tai portaali tavallisen aineen ja pimeän aineen välillä. Tämän myötä sitten pimeä aine on voinut syntyä varhaisessa maailmankaikkeudessa esimerkiksi siten, että pieni ylimäärä Higgsin bosoneja hajosi varhaisessa maailmankaikkeudessa pimeäksi aineeksi, ja tavallaan pimeä aine sitten syntyi tavallisen aineen ylimäärän hajottua siihen. Me ei kuitenkaan vielä tiedetä, että onko tämä ainoa ja ennen kaikkea se oikea vaihtoehto, mutta tämä on aktiivisen tutkimuksen kohteena. Toinen vaihtoehto, mitä on paljon tutkittu viime vuosina, on tällainen niin kutsuttu sumea pimeä aine. Erityisesti puhutaan aksioninimisistä hiukkasista, jotka on tällaisia hiukkasfysiikan standardimallin ulkopuolisia uusia hypoteettisia hiukkasia, jotka liittyy erityisen vahvasti niin sanottuun kvanttikromodynamiikkaan. Kvanttikromodynamiikka on hiukkasfysiikan standardimallin osa-alue, joka kuvaa sitä, että millä tavalla protoneissa ja neutroneissa kvarkit sitoutuu yhteen ja millä tavalla sitten protonit ja neutronit toisiinsa ja miten ne toimii atomiytimen sisällä. Tässä kvanttikromodynamiikassa on tietynlainen teoreettinen ongelma, joka liittyy siihen, että minkä takia yksi näistä teorian parametreista on niin paljon pienempi kuin kaikki muut. Se on tämmöinen kiusallinen eleganssiin liittyvä ongelma, joka sitten kauneuden tajuisia teoreetikoita suuresti hiertää, ja sen ratkaisuksi on esitetty aksioninimisiä hiukkasia. Alun perin nämä aksionit esitettiin ratkaisemaan tämä kvanttikromodynamiikan ongelma, ja nopeasti huomattiin, että jos niitä on olemassa, niin ne saattaa selittää myös pimeän aineen. Ja tällainen taloudellisuus, se, että saadaan yhdellä uudella hiukkasella selitettyä kaksi ongelmaa, niin se on aina teoreettisen fysiikan näkökulmasta mielenkiintoista. Sumeasta pimeästä aineesta tämän yhteydessä puhutaan sen takia, että nämä aksionit tyypillisesti ei tosiaankaan ole mitään biljardipalloja, toisin kuin esimerkiksi tässä Higgs-portaalimallin tapauksessa, jossa pimeän aineen hiukkaset on vähän enemmän tällaisia biljardipallo-alkeishiukkasen kaltaisia. Nämä aksionit sen sijaan on tällaisia jopa valovuosien alueelle levittyviä sumeita harsopilviä, joita sitten on levittäytyneenä meidänkin galaksiin sinne tänne jossain määrin summittaisesti, mutta kuitenkin siten, että yhdessä ne selittää juuri sen tavan, että millä tavalla galaksien tähdet kiertää galaksien keskustojen ympäri ja niin edelleen. Mutta tämä on mielenkiintoinen vaihtoehto, koska tosiaan jos tällaista sumeaa pimeää ainetta on olemassa ja se koostuu aksioneista, niin se selittää kaksi ongelmaa yhdellä iskulla.
Kolmas hyvin ajankohtainen ja mielenkiintoinen vaihtoehto pimeän aineen selittämiseksi on niin kutsutut primordiaaliset mustat aukot, millä tarkoitetaan alkuräjähdyksessä syntyneitä mustia aukkoja. On nimittäin mahdollista, että hyvin varhaisessa maailmankaikkeudessa täällä ihan alkuhetkien aikana syntyi niin suuria aineen tihentymiä, että aine tietyissä alueissa romahti aina mustaksi aukoksi saakka. Tyypillisesti ja erityisesti sitten vanhemmassa maailmankaikkeudessa, mukaan lukien tänä päivänä, mustat aukot syntyy siten, että massiiviset tähdet elinkaarensa loppuvaiheessa romahtaa, kun niiden polttoaine on kulunut loppuun, eikä ne enää pysty ylläpitämään fuusiota ja fuusion luomaa säteilypainetta. Silloin tähden ulkoosat romahtaa, mahdollisesti aina mustaksi aukoksi saakka, mutta tosiaan voi olla, että alkuräjähdyksessä tällaisia tiheitä alueita, jotka romahti mustiksi aukoiksi saakka, esiintyi niin paljon, että syntyi niin paljon mustia aukkoja, että ne voi kattaa myös pimeän aineen. Ja tämä on mielenkiintoinen vaihtoehto siitä, että paitsi että mustia aukkoja tunnetaan olevan olemassa maailmankaikkeudessa, ne on uskottava osuus maailmankaikkeuden ainesosaluettelossa, niitä on varmasti olemassa, myös sen takia, että tämä ei oikeastaan vaadi mitään standardimallin ulkopuolista fysiikkaa, tai ainakin tällainen mahdollisuus on edelleen olemassa. Ehkä ei olekaan ollenkaan uusia alkeishiukkasia, ehkä ei ole Higgs-portaalin takana olevia biljardipallomaisia hiukkasia tai sumeaa pimeää ainetta, ehkä on vain näitä mustia aukkoja, jotka syntyi varhaisessa maailmankaikkeudessa. Myöskin mielenkiintoisen näistä primordiaalisten mustia aukkojen vaihtoehdosta tekee se, että nämä mustat aukot voi olla hyvinkin eri massaisia kuin tavalliset tähtien romahduksessa syntyvät mustat aukot, jotka sitten tyypillisesti on tähdenmassaisia tai sitä massiivisempia. Nämä primordiaaliset mustat aukot voi olla mikroskooppisen pieniä ja painaa esimerkiksi pienen vuoren verran. Tietenkin suuri massa tällaisen normaalin ihmismittakaavan näkökulmasta katsottuna, mutta äärimmäisen pieni massa katsottuna tähdenmassaisten mustien aukkojen näkökulmasta. Eli se on mielenkiintoinen vaihtoehto ja ominaisuus tässä selitysmallissa. Ennen kuin lopetellaan, niin puhutaan sitten vielä siitä itse aiheesta, eli ratkeaako pimeän aineen arvoitus. Pimeä ainetta varmasti on olemassa, jotain meiltä puuttuu maailmankaikkeuden selitysmallista, ja paljon on esitetty vaihtoehtoja sille, mitä pimeä aine voisi olla, mutta vielä mitään niistä vaihtoehdoista ei ole pystytty varmentamaan. Paljon tätä asiaa on kuitenkin yritetty, ja tähän on kolme hyvää tapaa, kolme erilaista kategoriaa, joilla testata pimeän aineen selitysvaihtoehtoja ja etsiä sitten jotain täysin uudenlaista, sellaista, mitä kukaan teoreetikko ei ole välttämättä vielä edes keksinytkään. Ensimmäinen näistä vaihtoehdoista on luoda pimeää ainetta itse hiukkaskiihdyttimellä. Hiukkaskiihdyttimet on tänä päivänä valtavan suuria rinkuloita, niinkin suuria kuin CERNissä sijaitseva Large Hadron Collider, eli LHC-hiukkaskiihdytin, joka on 27 kilometrin mittainen putki, jossa kaksi protonisuihkua kiertää putkessa toisiaan vastaan, ja ne kiihdytetään hyvin suuriin nopeuksiin näissä kiihdytinputken eri osissa ja laitetaan sitten törmäämään toisiinsa koeasemilla, jotka on valtavan suuria rakennelmia. Tässä näkyy CMS-koeasema, joka on yksi näistä LHC-hiukkaskiihdyttimen koeasemista. Siellä koeaseman sisuksissa protonisuihkut ajetaan yhteen, ja silloin kun ne osuu yhteen pienen hetken ajaksi tästä protonien energiasta, joka protonien yhteen lysähtäessä vapautuu, siitä saattaa kvanttimekaniikan epämääräisyyksien
vuoksi syntyä välillä sellaisiakin hiukkasia, mitä sinne sisään ei ollut ollenkaan laitettu. Näin on löydetty kaikki hiukkasfysiikan standardimallin hiukkaset, esimerkiksi nyt viimeisimpänä Higgsin bosoni, ja on mahdollista, että tällä tavalla voisi luoda myös täysin uudenlaisia alkeishiukkasia, mahdollisesti pimeän aineen hiukkasia, niitä, jotka selittää maailmankaikkeudessa havaitun pimeän aineen, tai sitten sellaisiakin hiukkasia, jotka ei varsinaisesti rakenna pimeää ainetta, mutta jotka elää siellä pimeällä sektorilla ja mahdollisesti välittää vuorovaikutuksia pimeän aineen hiukkasten välillä. Tai sitten jotain täysin toisenlaisia hiukkasia, joita me ei olla vielä edes osattu kuvitella. Toistaiseksi valitettavasti mitään ei ole löytynyt, ja sen takia kannattaakin käyttää vaihtoehtoisia etsimistapoja pimeän aineen olemukselle. Toinen hyvä vaihtoehto tähän nimittäin on laittaa paljon kaasua tankkiin ja sitten odottaa. Eli idea tässä on se, että vaikka pimeä ainetta ei pystyisi luomaan itse, missä rajoitteet johtuu siitä, että näitä protoneja ei ehkä pystytä kiihdyttämään niin suurille energioille, että niillä voisi luoda massiivisia pimeän aineen hiukkasia, mutta ehkä maailmankaikkeus antaa niitä meille ihan pyytämättäkin ja osittain yllättäen, ainakin siten, että me ei voida sitä ennustaa, milloin niitä tulee, mutta ehkä me voidaan olla valppaana havaitsemaan se, kun pimeän aineen hiukkasia avaruudesta maapallolle eksyy, tulee ilmakehän tai jopa maapallon lävitse ja osuu sitten toisinaan jalokaasutankkiin pistettyyn jalokaasuatomiin ja luo sitten siellä jalokaasutankin sisällä sellaisen signaalin, joka voidaan tänne tankin reunoille sijoitetuilla ilmaisimilla havaita. Tässä vasemmalla olevassa kuvassa katkoviiva kuvaa pimeän aineen hiukkasen rataa. WIMP tarkoittaa tällaista tietyn tyyppistä selitysvaihtoehtoa pimeälle aineelle. Esimerkiksi tämä Higgs-portaalin takana asuva pimeän aineen hiukkanen voi olla tämmöinen WIMP-tyyppinen hiukkanen. Se tulee avaruudesta ja vaikka niitä tulee joka hetki ja ne läpäisee tämän jalokaasutankin seinämät, niin hyvin harvoin niitä osuu täällä tankissa oleviin atomeihin. Mutta silloin tällöin näin voi käydä, ja kun niin käy, se luo signaalin, joka sitten tosiaan havaitaan täällä reunamilla. Pimeän aineen hiukkanen itsessään ei osu tässä ilmaisimessa tänne itse reunalla sijaitsevaan ilmaisimeen, vaan tönäsee ainoastaan tuolta jalokaasuatomista signaalin liikkeelle ja jatkaa sitten itse matkansa takaisin avaruuteen tai maapallon sisuksiin tai mihin nyt sitten ikinä. Tällä tavalla pimeä ainetta ei varsinaisesti saada kiinni, mutta signaali sen tönäisystä voidaan saada selville. Ja jos tällaisia tönäisyjä sitten tulee riittävän paljon, niin voidaan sanoa, että kysymys todella oli pimeästä aineesta tai ainakin jostain uuden tyyppisestä alkeishiukkasesta ja voidaan mitata ja tehdä muita päätelmiä näiden hiukkasten ominaisuuksista. Kolmas vaihtoehto pimeän aineen etsinnässä on tutkia maailmankaikkeuden rakennetta eri mittakaavoilla, hyvin, hyvin suuressa mittakaavassa tai sitten vähän pienemmässä mittakaavassa, vertaamalla eri mittakaavoissa tehtyjä havaintoja näistä rakenteista ja niiden kehityksestä tehtyihin simulaatioihin. Yksi hyvä tapa tähän on käyttää painovoimalinssi-ilmiötä ja yksinkertaisesti luodata sitä, että minkälaisia klönttejä avaruuteen, minkälaisia tihentymiä avaruuteen pimeä aine muodostaa. Niitä on kuvattuna tässä olevassa visualisaatiossa, joka on simulaatiokuva siitä, että mitä pystyttäisiin tällaisilla kartoituksilla havaitsemaan. Ja jos ennusteet, eli oleellisesti simulaatiot siitä, että millä tavalla pimeä aine jakaantuu maailmankaikkeuteen eri mittakaavoissa galaksien sisällä ja galaksien ja galaksijoukkojen välillä, minkälaisia rakenteita se muodostaa, jos se vastaa havaintoja, pystytään sanomaan, että ymmärretään sitten myös pimeän aineen ominaisuuksista paljon. Tämä on komplementaarinen, eli vaihtoehtoinen suunta näille kahdelle ensimmäiselle.
ja täydentää hyvin näitä kahta ensimmäistä, siinä missä kaksi ensimmäistä täydentää tätä hyvin. Mitä tulee siihen, että ratkeaako pimeän aineen arvoitus, niin, ja milloin se ratkeaa, niin se riippuu hirvittävän paljon siitä, että mitä pimeä aine on. Me ei sitä tällä hetkellä tiedetä. Voi olla, että pimeän aineen arvoituksen ratkeaminen ei vie enää kuin viikon. Voi olla, että ensi viikolla joku hiukkasilmaisimilla kokeita tekevä koeryhmä ilmoittaa, tutkimusryhmä ilmoittaa siitä, että nyt on löytynyt pimeän aineen hiukkasia niin suuri määrä, että voidaan sanoa, että kysymys todella oli pimeästä aineesta. Voi olla, että 10 vuoden kuluttua LHC pääsee sellaisiin energioihin, että voidaan luoda massiivisia pimeän aineen hiukkasia, vaikka niitä ei näissä hiukkasilmaisin kokeissa nähtäisiinkään. Tai voi olla, että menee vielä vuosikymmeniä ennen kuin päästään vertaamaan maailmankaikkeuden rakenteesta tehtyjä simulaatioita havaintoihin sillä tarkkuudella, että voidaan sanoa jotain myös pimeän aineen luonteesta. Eli kukaan ei tiedä, että mistä tämä seuraava edistysaskel on tulossa. Tänä päivänä tutkimus kosmologiassa vaatii sitä, että sietää tällaista epävarmuutta. Sietää sitä, että voi mennä vuosikymmeniäkin siihen, ennen kuin nämä arvotukset ratkeaa. Siinä mielessä teoreettiset fyysikot on vähän hankalassa asemassa, mutta me ei maailmankaikkeuden ominaisuuksille mitään tietenkään voida. Maailmankaikkeus on sellainen kuin on. Eli kukaan ei tiedä, että ratkeaako pimeän aineen arvoitus ja milloin se tapahtuu, mutta onneksi näitä vaihtoehtoisia ratkomistapoja siihen löytyy. Lopuksi haluan sanoa vielä muutaman sanasen siitä, että kenelle kuuluisi kunnia pimeän aineen löytymisestä. Sitä en nimittäin puhunut tässä aiemmin muuten kuin siltä osin, että Fritz Wicki pimeän aineen esihistoriassa 1930-luvulla teki havaintoja, jotka ensimmäistä kertaa antoi viitteitä siitä, että pimeä ainetta tai ainakin jotain puuttuvaa massaa olisi olemassa. Zwickin aikana jo, häntä ennen ja erityisesti hänen jälkeensä, pimeän aineen olemassaolon todistamiseen ja tulevaisuudessa todennäköisesti myös pimeän aineen löytymiseen on vaikuttanut äärimmäisen suuri joukko tutkijoita. Heidän joukostaan ei ole helppoa valita ainoastaan yhtä tai kahta henkilöä, joille erityisesti kuuluisi kunnia pimeän aineen löytymisestä. Pimeä aine, kun on hyvä esimerkki tutkimuksen tekemisestä tänä päivänä, niin tutkimuksen kentässä laajemmin kuin sitten ihan teoreettisessa fysiikassakin. Se nimittäin on aina ryhmätyötä. Harvoin on enää sellaisia henkilöitä, jotka työskentelee täysin yksin, ja hyvä niin. Silti tietenkin tieteessäkin on hyvä nostaa esille muutamia sellaisia henkilöitä, jotka on vaikuttanut alan kehitykseen enemmän kuin muut. Heidän joukostaan erityisesti nousee esille Vera Rubin sekä Jim Peebles, jotka on vaikuttanut pimeän aineen olemassaolon todistamiseen aivan erityisellä tavalla Fritz Wickin lisäksi. Vera Rubin erityisesti 70-luvulla tekemiensä havaintojen pohjalta. Hän oli tähtitieteilijä, joka tutki sitä, että millä tavalla galakseissa tähdet kiertää galaksien keskustoja ja mittasi näitä galaksien pyörimiskäyriä ensimmäistä kertaa sillä tarkkuudella ja siinä laajuudessa yhdessä yhteistyökumppaniensa kanssa, että pystyttiin tekemään sellaisia havaintoja pimeän aineen olemassaolosta, että ne vakuutti siitä muutkin tutkijat kuin nämä muutamat harvat, jotka silloin työskenteli tämän aiheen parissa. Valitettavasti Vera Rubin ei kuitenkaan ikinä saanut sitä tieteen komeinta kruunua, minkälaisena sitä yleensä ainakin tunnutaan pitävän, eli Nobelin palkintoa. Sen sijaan sen on saanut, ja täysin ansaitusti, Jim Peebles, joka 70- ja 80-luvulla tekemiensä laskujen perusteella näytti, että pimeää ainetta on täytynyt olla olemassa jo varhaisessa maailmankaikkeudessa. Ja kaiken lisäksi pimeän aineen täytyy koostua jostain täysin toisenlaisesta aineesta kuin mistä hiukkasfysiikan standardimallin aine koostuu. Eli pimeä aine, sitä on olemassa ja sen on oltava jotain täysin toisenlaista aineesta. Mutta kuka on seuraava? On sitten se
vielä oleellisempi kysymys ja tärkeämpi pointti. Ehkä se on joku teistä, ehkä se on joku henkilö, joka on vasta aloittamassa tutkimustaan tai koulutietään. Toivottavasti sellainen on tulossa. Toivottavasti pimeän aineen arvotus ratkeaa, jos ei tänään, jos ei ensi viikolla tai 10 vuoden päästä, niin toivottavasti vielä lähivuosikymmeninä. Saadaan nähdä, miten käy. Ihan lopuksi vielä pieni mainospala lisää aiheesta. Tosiaankin tässä tietokirjassani pimeän aineen arvoitus. Paljon lisää lukemista hiukkasfysiikasta, kosmologiasta ja tähtitieteestä yleisemmin löytyy kotisivuiltani. Olen sinne pyrkinyt listaamaan kaikki mahdolliset näitä aiheita käsittelevät suomenkieliset kirjat, joita on julkaistu noin vuodesta 2000 eteenpäin. Lisäksi vielä ihan lopuksi mainitsen, että pimeän aineen lisäksi tosiaan tutkimuskohteisiin kuuluu mustat aukot. Niistä on uusi tietokirja tulossa Ursan kustantamana ensi vuonna. Olkaa kuulolla. Käykää tutustumassa kotisivuuni. Jos olette Twitterissä, käykää myös siellä. Tulkaa tutustumaan. Seuratkaa. Hyvä. Kiitoksia. Otetaan seuraavaksi kysymyksiä. Hyvä. Kiitos. Ja vielä tässä kohtaa, kun puhut tästä sun mustien aukkojen kirjasta, niin ilmeisesti tässä on ihan lähiaikoina tulossa ensimmäinen blogiteksti aiheesta. Eli vähän haukka palaa, maistiaisia tulee jo kohta puoliin. Tosiaan jo nyt, jos meillä on täällä jo jonkun verran esitetty kysymyksiä ja saatte esittää niitä lisää, niin tuolla Q&A-kuvakkeen alta, 2 puhekuplaa, sinne mielellään kaikki kysymykset, niin saadaan ne sieltä, ei kukaan huku tuonne chattiin. Mä näitä täältä esittelen sitten Tommille, niin saadaan ne tänne sitten tallennettua myöskin. Ensimmäinen kysymys. Kirjassasi on kohta kosminen inflaatio, jossa silmän räpäyksessä tapahtui universumin laajeneminen 10^26. Tekijällä 10^26. Ylittikö laajenemisnopeus tiedossamme olevan valon nopeuden? Jos ylitti, niin mikä voisi olla laajenemisen nopeus ja miten se oli mahdollista? Tämä on oikein hyvä kysymys. Ja tämä onkin hyvä kohta vähän puhua siitä, että oikeastaan se on, vaikka paljon puhutaan kosmisesta inflaatiosta tällaisena valon nopeutta nopeampana laajenemisvaiheena, niin se ei sitä ole, koska mikään ei etene valoa suuremmalla nopeudella. Ja aivan erityisesti maailmankaikkeuden laajenemisella ei ole nopeutta ensinkään. Maailmankaikkeudessa eri osat eivät mene mihinkään. Pikemminkin maailmankaikkeuden laajeneminen kannattaa käsittää etäisyyden muuttumisena. Eli avaruutta ikään kuin tulee lisää eri kohteiden välille, ja tämä sitten voidaan nähdä ikään kuin sellaisena tilanteena, jossa informaatio ei koskaan kulje valoa nopeammin, mutta ikään kuin esimerkiksi galaksit etääntyisi toisistaan valoa nopeammin. Näin ei kuitenkaan käy, vaan se, mitä tapahtuu, on se, että valolta kestää ja miltä tahansa muultakin informaatiolta kestää kulkea galaksista toiseen tällaisen inflaatiovaiheen aikana enemmän kuin siltä menisi tapauksessa, jossa maailmankaikkeus ei yhtäkkiä laajene hyvin nopeasti. Nopeasti on kuitenkin harhaanjohtava termi sen takia, että maailmankaikkeuden laajenemisella ei ole nopeutta. Ainoastaan tämä niin sanottu kosminen horisontti inflaation aikana pienenee, minkä takia sitten välillä sanotaan, että maailmankaikkeus laajenee valoa nopeammin. Ihan yksinkertaista. Seuraava kysymys. Miten maailmankaikkeuden ensimmäistä valoa voi tunnistaa mittalaitteilla, kun valoa tulee joka paikasta? Eli miten eri ajoilta ja paikoista tulevat valot eivät mene niin sanotusti sekaisin? Tämä on hyvä kysymys. Mä en ole ihan varma, että ymmärränkö mä, että millä tavalla ne menisi sekaisin, koska tietysti aina kun mitataan tätä kosmista mikroaaltotaustasäteilyä, niin sitä voidaan mitata ainoastaan sillä, että katsotaan yhteen suuntaan kerrallaan. Eli suunnataan mittalaite vaikkapa tuohon suuntaan ja rekisteröidään sieltä tulevan valon aallonpituus ja intensiteetti, ja sen jälkeen siirretään sitä ihan vähäsen
ja jälleen vähäsen ja vielä vähäsen ja niin edelleen, ja näin kartoitetaan koko taivas. Näin saadaan sitten sillä tavalla reaaliaikainen kuva, että sillä tavalla saadaan muodostettua kartta koko taivalta tulevasta kosmisesta mikroaaltotaustasäteilystä. Eli se on tällaista niin kuin keilaamista, jolla tavalla tämä kartoitetaan. Ehkä tässä ajettiin takaa sitä, että mistä me tiedetään, että se säteily, mitä me nyt havaitaan, on todellakin kosmista mikroaaltotaustasäteilyä, eikä vain jostain kaasusta. Joo, tämä on oikein hyvä ja relevantti kysymys tietenkin. Ensimmäinen ja tärkein todiste sille on se, että tämä kosminen mikroaaltotaustasäteily on täysin samanlaista kaikissa taivaan suunnissa. Siinä havaitaan pienen pieniä lämpötilaeroja, mutta jos nämä alle 100,000 suuruiset lämpötilaerot unohdetaan, jos mittalaite on sen verran karkea, että se ei sellaisia pysty rekisteröimään, niin kuin aina 90-luvun alkuun saakka oli tilanne, niin silloin nähdään vaan tällainen täysin samanlainen mikroaaltotaustasäteily joka puolella taivasta. Ja paljastuu, että sen säteilyn aallonpituus on juuri sellaista kuin kuuluukin, jotta se olisi lähtenyt maailmankaikkeuden alkuvaiheesta liikkeelle siinä vaiheessa, kun maailmankaikkeus oli päässyt laajenemaan niin paljon, että valo ensimmäistä kertaa pääsi karkuun aineelta eikä enää törmännyt ainehiukkasiin. Hiukkasfysiikan pohjalta voidaan nimittäin laskea, että mikä on valon aallonpituus ja energia silloin, kun sen pitäisi päästä karkuun aineelta. Tietenkin tässä matkalla maailmankaikkeus on laajentunut ja valo on sitten punasiirtynyt, eli se ei enää ole samalla aallonpituudella kuin mitä se oli lähtiessään, mutta siitä, että kuinka paljon se on punasiirtynyt, voidaan päätellä sitten se, että milloin alkuräjähdys tapahtui, milloin tavalla lähti liikkeelle, kuinka kauan siitä on meille tutuissa aikayksiköissä. Mutta se, että se on niin koherenttia, on nyt se, että millä tavalla se voidaan erottaa, että yhdestä kohteesta ehkä voikin tulla samantyyppistä säteilyä kuin mitä kosminen mikroaaltotaustasäteily on, mutta joka puolelta taivasta tuleva samanlainen säteily on kosmista mikroaaltotaustasäteilyä. Tietenkin esimerkiksi meidän omasta galaksista, sen sisältämästä pölystä ja kaasusta tulee juuri sellaista tulee sellaista mikroaaltotaustasäteilyä, joka onkin vaarassa sekoittua kosmiseen mikroaaltotaustasäteilyyn, ja tämän pölyn siivoaminen pois tästä kuvasta onkin sitten ihan oma taiteenlajinsa. Hyvä. Seuraava kysymys käsittelee mustia aukkoja, ja se oleellisesti kuuluu suunnilleen näin, että onko voitu todistaa, että mustat aukot söisi myöskin pimeää ainetta niin, että mustan aukon massa kasvaisi paitsi sillä näkyvän aineen massalla, niin myös jollain tuntemattomalla, näkymättömällä pimeällä massalla? Se on mahdollista ja oikein hyvin perusteltua, mutta on myös mahdollista, että näin ei käy. Mustat aukot ei nimittäin ole imureita, jotka imee kaiken sisäänsä yhtään sen enempää kuin vaikkapa aurinko imee ainetta sisäänsä. Maapallo ei päädy aurinkoon, koska maapallo on aurinkoa kiertävällä radalla. Kun auringon kaltainen, sitä vähän massiivisempi tähti romahtaa mustaksi aukoksi, niin se kyllä painaa syvän kuopan avaruuteen, oikeastaan äärettömän syvän kuopan avaruuteen siellä mustan aukon keskustassa, mutta ei yhtään kauempana. Yhtään kauempana se ei vaikuta aika-avaruuden muotoon yhtään sen enempää kuin mitä se vaikutti silloin, kun se oli vielä tähti. Ja nyt kaikki tällaiset hiukkaset, oli ne sitten tavallista ainetta tai pimeää ainetta, kun ne kiertää tällaista mustaksi aukoksi romahtavaa tähteä tai sitten sitä mustaa aukkoa kaukana siitä, niin ne jatkaa sitä kiertämistään, ellei ole jotain tapaa, millä ne menettää energiaa ja putoaa lähemmäs tätä mustaa aukkoa. Tavallinen aine voi jäähtyä sen verran, että se alkaa pudota kohti mustaa aukkoa,
tavallisessa aineessa on paljon törmäyksiä, ja aina niissä törmäyksissä käy niin, että energiaa vuotaa ulkopuolelle, ja ne jäljelle jäävät hiukkaset, jotka menettää energiaa, putoaa aina vähän lähemmäs ja lähemmäs, kunnes ne aina loppujen lopuksi putoaa sitten sinne mustaan aukkoon saakka. Jos pimeällä aineella ei ole mitään törmäysmahdollisuutta tavallisen aineen, eikä edes toisten pimeän aineen hiukkasten kanssa, silloin se ei jäähdy, eikä pääse putoamaan lähemmäs mustaa aukkoa. Jotta pimeä aine voisi pudota mustaan aukkoon, sen pitäisi jotenkin sattumalta tulla kaukaa juuri sellaisella radalla, että se osuu sinne mustaan aukkoon. Muuten se jää kiertämään sitä. Mikä ei kuitenkaan periaatteessa estä sitä, etteikö pimeä aine voisi pudota mustiin aukkoihin. Tätä ei ole vain ikinä nähty tapahtuvan. Okei. Eikö pimeän aineen vaikuttamattomuus itsensä kanssa puhuisi sitä vastaan, että kyseessä olisi kokonaan uusi hiukkasperhe? No ei oikeastaan, että olisihan se epätavallista. Kaikki meidän tuntemat hiukkaset on sellaisia, että ne vuorovaikuttaa vähintään yhden toisen hiukkaslajin kanssa. Kaikki niistä ei kuitenkaan vuorovaikuta itsensä kanssa. Esimerkiksi fotonit eli valo ei oikeastaan hiukkasfysiikan standardimallissa vuorovaikuta itsensä kanssa muuten kuin vaihtamalla tällaisia virtuaalisia hiukkasia. Ja voi olla, että pimeään aineeseen sitten pätee sama asia, että sen hiukkasluonne on sellainen, että se on yksinäinen susi ilman mitään vuorovaikutuksia itsensä tai toisten hiukkasten kanssa. Eli ei ole mitään syytä, miksi näin ei voisi olla. Voidaanko kylmän pimeän aineen lämpötilalle antaa mitään arviota? Tämä on hyvä kysymys. Oikeastaan itse tutkijana olen halunnut kysyä vähän laajempaakin kysymystä, että onko oikeastaan pimeällä aineella lämpötilaa ensinkään. Tämä on vähän huonoa tämä terminologia siinä mielessä, että pimeän aineen kylmyys tai lämpimyys tai kuumuus on hyvin määriteltyjä käsitteitä silloin, kun pimeän aineen hiukkasilla on niin sanotusti terminen jakauma. Eli tarkoittaa sitä, että pimeän aineen hiukkaset käyttäytyy ikään kuin ne olisi osa tällaista ainerykelmää, jossa ainehiukkaset törmäilee niin suurella taajuudella toisiinsa, että niille muodostuu joku lämpötila. Mutta voi olla, että jos pimeällä aineella ei tosiaan ole mitään itseisvuorovaikutuksia, tai silloinkin kun pimeän aineen itseisvuorovaikutukset on aivan tietyn tyyppisiä, niin voi olla, että pimeä aine ei ole tällaisessa tasapainossa, että koko lämpötilan käsite olisi edes hyvin määritelty, vaan saattaa olla, että osa pimeän aineen hiukkasista liikkuu huikean nopeasti ja osa tosi hitaasti, ja mitään välimuotoa ei ole, ja silloin on ikään kuin kuumia ja kylmiä hiukkasia samaan aikaan. Silloin kun ne on tasapainossa keskenään, niin silloin on vain yksi lämpötila, joka tätä liikettä sitten kuvaa. Mutta mitä tulee nyt tähän itse kysymykseen, että mikä se pimeän aineen lämpötila sitten on, niin vaikka me ollaan totuttu siihen, että esimerkiksi ilman lämpötilaa voi kuvata siten, että huoneen lämpö on 23 astetta tai ulkona on -5 astetta, niin oikeastaan pimeälle aineelle ei voi tällaista samanlaista astelukua ilmoittaa, mutta voi ilmaista sen, että mikä on tyypillisen pimeän aineen energia. Ja tyypillisesti sitten tämä tyypillisen pimeän aineen hiukkasen keskimääräinen energia on puettavissa rajoitukseksi sille, että minkä massaisia pimeän aineen hiukkasten täytyy olla. Nimittäin pimeän aineen hiukkaset voi olla kylmiä, liikkua hitaasti suhteessa valonnopeuteen ainoastaan silloin, kun ne on riittävän massiivisia. Jos ne on todella kevyitä, niin silloin ne liikkuu tyypillisesti nopeasti, eli ne on kuumempia. Mitään niin kuin astelukua ei kuitenkaan oikein voi antaa. Sitten kysymys primordiaalisista mustista aukoista. Miten Hawkingin säteily liittyisi niiden olemassaoloon, eikö ne olisi jo tuhoutuneet?
Tämä on oikein hyvä kysymys ja oikein relevantti kysymys, mitä tulee primordiaalisiin mustiin aukkoihin yleisemmin sekä sitten niiden mahdollisuuteen selittää pimeä aine. On tosiaan totta, että mustat aukotkaan ei ole ikuisia, vaan nykytiedon valossa ne haihtuu säteilemällä tällaista niin kutsuttua Hawkingin säteilyä, jota ei ole kylläkään ikinä havaittu johtuen siitä, että sen uskotaan olevan mahdollista ainoastaan hyvin hyvin kevyille mustille aukoille. Paljon kevyemmille mustille aukoille kuin mitä tyypilliset maailmankaikkeudessa havaittavat mustat aukot on, eli tällaiset tähdenmassaiset tai sitä raskaammat mustat aukot. On kuitenkin paljon vaihtoehtoja sille, että minkä massaisia nämä primordiaaliset mustat aukot voisi olla. Ne voi olla niitä äärimmäisen kevyitä, miljardisosa tähdenmassasta tai sitten jotakin siltä väliltä. Jos ne on vaan tämän noin 100 miljardisosan massaisia tähdenmassasta, niin niiden todellakin olisi pitänyt haihtua jo Hawkingin säteilyn kautta tähän päivään tultaessa, mutta jos ne on mitään siltä väliltä, vaikkapa edes miljardisosa tyypillisestä tähdenmassasta, niin silloin tällaiset primordiaaliset mustat aukot edelleen elää ja voi hyvin tämän päivän maailmankaikkeudessa, eikä ole höyrystynyt pois vielä. Joskus hyvin kaukaisessa tulevaisuudessa niillekin tulee tapahtumaan niin, mutta se on niin kaukana, että me ei sitä pystytä havaitsemaan. Eli kaikki riippuu siitä, että minkä massaisia primordiaalisia mustia aukkoja on nyt sattunut syntymään varhaisessa maailmankaikkeudessa. Miten pimeä aine voi klusteroitua, jos sen elementit eivät vaikuta toisiinsa? Tässä on kahdenlaisia tapoja vaikuttaa toisiinsa, joko painovoiman avulla tai sitten jonkun esimerkiksi sähkömagnetismin kaltaisen vuorovaikutuksen avulla. Näitä jälkimmäisiä pimeän aineen osalta ei tunneta, mutta pimeän aineen hiukkaset on kuitenkin massiivisia. Eli jos ne on massiivisia, ne tuntee painovoiman. Ja painovoiman avulla ne kerääntyy sitten yhteen ja voi klusteroitua galakseiksi ja galakseja ympäröiviksi pimeän aineen haloiksi ja muiksi tällaiseksi rakennelmiksi. Onko pimeän aineen löytäminen ja parempi ymmärtäminen oman tutkimuksesi motivaationa ja itseisarvona, vai onko nähtävissä tai kuviteltavissa joitain sovellutuksia, joiden kautta pimeällä aineella olisi konkreettisia vaikutuksia ihmisten elämään, kuten tunnettujen alkeishiukkasten kohdalla on käynyt? Kyllä, niin kuin mun oma motivaattorin ja uskoisin, että kaikkien muidenkin pimeän aineen tutkijoiden motivaattorina on se, halu ymmärtää luontoa sen perimmäisellä mahdollisella tasolla ja saada selville, että mitä pimeä aine on. Ihan vaan se kiinnostus tätä kysymystä kohtaan on se, mikä ajaa tekemään tutkimusta ja selvittämään näitä asioita. Pimeälle aineelle ei ole nähtävissä mitään sovellutuksia. Aina tietysti voi kuvitella, että voisiko tällaisia olla mahdollista olla olemassa ja kehittää missään lähitulevaisuudessa. Yksi vaihtoehtohan on esimerkiksi se, että jos yhden pimeän aineen hiukkasen lisäksi on olemassa kokonainen pimeä sektori, niin siellä pimeällä sektorilla on sitten jotain pimeän fotonin kaltaisia hiukkasia, joita voisi käyttää fotonien kaltaisina viestin viejinä, jotka voisi sitten radioaaltojen tavoin välittää informaatiota vastaanottimelta toiselle. Tämä on kuitenkin aika tällainen enemmän skifiä lähelle menevä ajatuskulku kuin vakavasti otettavaa tiedettä, mutta ei se myöskään ihan älytöntä ole. Jos joku kuitenkin näkee tällaisia kaupattavan maailmalla, niin tällaisia sovellutuksia, kännyköitä, jotka viestii pimeän aineen avulla, niin suosittelen kyllä kiertämään hyvinkin kaukaa. Siinä määrin epärealistisia nämä on. Ja lepakot rupeaa räjähtelemään. Niin, nimenomaan. Mikäli pimeä aine ei vuorovaikuta edes itsensä kanssa, niin miten sen voi jalokaasutankissa luoda signaalin gravitaatiolla? No se on erittäin hyvä kysymys. Ja mikäli pimeä aine ei vuorovaikuta ei itsensä eikä minkään muunkaan hiukkasen kanssa, niin silloin tällainen sen odottaminen, että pimeä aine törmäisi jalokaasuatomiin, on täysin toivotonta. Gravitaation kautta siitä ei tule yhtään mitään. Että gravitaatio on niin heikko voima, että sitä ei käytännössä tule ikinä näkemään, eli kaikki nämä
hiukkasilmaisimilla ja hiukkaskiihdyttimillä tehtävät kokeet perustuu siihen olettamukseen, että pimeällä aineella on myös muita vuorovaikutuksia, esimerkiksi tämän Higgs-portaalin kautta. Ja vaikka pimeä aine sitten kytkeytyisi ainoastaan tähän Higgsin hiukkaseen tai johonkin muuhun yksittäiseen hiukkasfysiikan standardimallin hiukkaseen, niin hiukkasfysiikan standardimallin omien sisäisten vuorovaikutusten kautta tämä voima sitten ikään kuin välittyy muillekin standardimallin hiukkasille. Voiko pimeä aine olla ainetta, joka on niin kaukana, ettei sitä voi nähdä, koska valo ei ole kerennyt vielä saavuttaa meitä? Ei, koska siis me havaitaan, että pimeä ainetta on meidän omassakin galaksissa. Meidän oman galaksin läpimitta ei ole kuin noin 100 000 valovuotta siinä, missä koko maailman, havaittavan maailmankaikkeuden laajuus on yli 14, tai noin 14 miljardia valovuotta. Tai oikeastaan itse asiassa maailmankaikkeuden laajenemisesta johtuen yli 40 miljardia valovuotta. Eli kyllä pimeän aineen aiheuttamista efekteistä on kantautunut meille viestiä valon avulla ja kantautuu joka hetki. Jos pimeää ainetta on periaatteessa joka paikassa, johtuuko sen löytymättömyys nimenomaan sen reagoimattomuudesta muiden aineiden kanssa? Anteeksi, toistatko? Vähän pätkästää. Okei. Jos pimeää ainetta on periaatteessa joka paikassa, johtuuko sen löytymättömyys nimenomaan sen reagoimattomuudesta muiden aineiden kanssa? Joo, voi olla, että kysymys on juuri tästä. Voi myös olla, että kysymys on siitä, että vaikka pimeää ainetta onkin paljon enemmän kuin tavallista ainetta meidän maailmankaikkeudessa, niin sitä ei välttämättä ole yhtään meidän omassa aurinkokunnassa. Maailmankaikkeus on nimittäin aivan valtavan iso paikka. Ja vaikka pimeä ainetta olisi meidän omassakin galaksissa enemmän kuin tavallista ainetta, niin se on niin valtavan harvaa ja niin vähin paikkoihin mahdollisesti levittäytynyttä, että ehkä meillä ei ole ollut tuuria ollenkaan. Ehkä meidän aurinkokunnassa ei ole tuhansiin vuosiin ollut yhtäkään pimeän aineen hiukkasta. Tämä on vähän surullista, jos asia on näin, mutta se on valitettavasti myös täysi mahdollisuus. Loppuuko kosminen mikroaaltosäteily joskus? Ei lopu, koska se lähti kaikkialta liikkeelle samaan aikaan. Ja vaikka meille ei tänä päivänä tule tätä kosmista mikroaaltotaustasäteilyä lähempää kuin 14 miljardin valovuoden päästä, niin tavallaan sieltä takaa sitä on aina tulossa meille lisää. Ja koska tämä tapahtuu joka suunnassa, paitsi tuolla, niin myös täällä, niin se johtaa sellaiseen tilanteeseen, että jokainen maailmankaikkeuden uutiosenttimetri on aina täynnä tätä kosmista mikroaaltotaustasäteilyä, vaikka maailmankaikkeus laajenisi kuinka paljon. Maailmankaikkeuden laajenemisesta johtuen ja tämän kosmisen mikroaaltotaustasäteilyn etenemisestä johtuen sen kosmisen mikroaaltotaustasäteilyn energia kylläkin pienenee koko ajan. Ja jonakin päivänä voi käydä niin, että sen energia on pienentynyt niin paljon valon punasiirtymän takia, että se ei oikeastaan ole enää meidän mittalaitteiden rekisteröitävissä, mutta ei se sinänsä mihinkään häviä. Voiko pimeä aine olla toinen maailmankaikkeus? Ei, että voi tietysti spekuloida sillä, että onko pimeä aine jotakin, joka tulee jostain ylimääräisestä ulottuvuudesta, jota me ei olla toistaiseksi vielä kyetty havaitsemaan. Että me tiedetään, että meidän aika-avaruus on neliulotteinen. Siinä on kolme paikkasuuntaa ja yksi aikasuunta. Voi olla, että näitä paikkasuuntia on vaikka 10 lisää, ja voi olla, että pimeällä aineella on jotain tekemistä niiden kanssa. Mutta sinänsä mistään omasta maailmankaikkeudesta ei ole kysymys. Ja myös näiden eri ulottuvuuksien olemassaoloa ja se, että pimeällä aineella olisi jotain tekemistä niiden kanssa, on aika spekulatiivista. Mikä on kosmisen mikroaaltotaustasäteilyn punasiirtymä eli etäisyys? 1090.
sen verran se on tällä tekijällä se on punasiirtynyt siitä lähtien, kun se lähti liikkeelle varhaisessa maailmankaikkeudessa. Se on aika hyvin, jos kaukaisin galaksi, mitä me on havaittu, niin sen punasiirtymä oli vähän päälle 11, että siinä on vielä se on totta, mutta kirittävä. Se on näin, mutta tietysti tämä ei ole täysin lineaarista siinä mielessä, että maailmankaikkeuden ensimmäinen valo, kosminen mikroaaltotaustasäteily lähti liikkeelle silloin, kun maailmankaikkeus oli luokkaa 100 000 vuoden ikäinen. Tähän hetkeen se punasiirtymä on yli 1000, mutta noin niihin aikoihin, kun maailmankaikkeus oli 100 000 000 vuosien ikäinen, siihen punasiirtymä on se noin 10. Että tämä aika- ja etäisyysskaalojen vertaaminen ei ole ihan yksiselitteistä, koska se skaala ei ole lineaarinen. Mitä mieltä olet ikuisen inflaation tuottamasta multiversumista? Ahaa, tämä onkin lempiaiheeni pimeän aineen ohella. Kyllä mä suhtaudun tähän ihan positiivisesti. Se on erittäin hyvä kysymys ja erittäin mielenkiintoinen aihe. Tässä siis kysymyksessä on se, että kun kosmisen inflaation aikana maailmankaikkeus laajeni hyvin suurella tekijällä, saattoi olla, että kaikissa maailmankaikkeuden osissa inflaatio ei koskaan päättynytkään, ja suurin osa maailmankaikkeudesta saattaa olla tälläkin hetkellä kosmisen inflaation tilassa. Ainoastaan tämä meidän havaittava maailmankaikkeus on sellaisessa ikään kuin olomuodossa, jossa, tai kuplassa, jossa inflaatio päättyy, ja jossa tämä tavallinen laajeneminen ja maailmankaikkeuden kehitys, joka sitten on tapahtunut, on päässyt käynnistymään. Voi olla, että näissä toisissa alueissa, ikään kuin toisissa kuplassa, tässä valtavassa lokaalien universumien joukossa, eli multiversumissa, on sitten sellainen, että toisissa alueissa on eri luonnonlait. Inflaatio saattaa edelleen jatkua. Kenties niissä on pimeää ainetta enemmän tai vähemmän kuin mitä meidän omassa näkyvässä maailmankaikkeuden osassa on ja niin edelleen. Haluan kuitenkin korostaa, että vaikka tämä on mielenkiintoinen aihe ja ponnistaa mun mielestä hyvin perustelluista lähtökohdista, niin tietenkin tämä on samalla myös täysin spekulatiivista, jopa siinä määrin, että kaikkien tutkijoiden mielestä tämä ei ole edes kunnon tiedettä. Ja mä oon vähän samoilla linjoilla myös sen kannalta, että vaikka tätä on mielenkiintoista pohtia ja tämän asian osalta voi tehdä ihan järkeenkäypiä laskujakin ja sillä tavalla tehdä teoreettista fysiikkaa, niin kyllä fysiikan se ainoa varma tukeva kivijalka on kokeissa, ja vain silloin, kun voidaan tehdä kokeita, voidaan sanoa jotain varmaa maailmankaikkeudesta. Tällaiset multiversumin eri osat on sellaisia, mistä ei edes periaatteessa voi saada mitään informaatiota, ja sen takia se sitten jää tällaisen johonkin varmuuteen pohjautuvan tieteen ulkopuolelle. Se on mielenkiintoinen aihe, mutta aika spekulatiivista. Voisiko pimeä aine liikkua valoa nopeammin? Nyt mä en tiedä, että kumpi meistä putosi tästä. Mä voin esittää sen, kuulet se mua. Taisi vähän pätkästä, ollaanko me kuulet takas syksymällä ajassa. Kuulet sä? Joo, hyvä. Nyt kuulen. Hyvä. Voisiko pimeä aine liikkua valoa nopeammin? Ei. Hyvä. Se on mahdottomuus johtuen siitä, että yleinen suhteellisuusteoria, joka on varmennettu 1000 ja taas 1000 kokein, pohjautuu siihen lähtökohtaan, että valonopeutta ei voi ylittää. Ja tämä vaatimus tulee siitä, että jos halutaan, että seuraus on ennen syytä, niin tätä lakia ei pidä rikkomaan. Ja mielestäni tämä on niin hyvä ja niin järkeenkäypä olettamus, että se kannattaa tehdä, ja sen pohjalta sitten syntyy suhteellisuusteoria, ja jos tämä on 1000 kokein varmennettua, niin sen pohjalta voidaan sanoa, että mikään, ja sen myötä myöskään pimeä aine ei voi liikkua valoa nopeammin. Mitä tapahtuu, jos pimeän aineen tiivistymä törmää johonkin kiinteään kappaleeseen? Voiko se törmätä?
Niin, tätä ei oikeastaan kukaan tiedä, koska kukaan ei tiedä, että millä tavalla pimeän aineen hiukkaset vuorovaikuttaa tavallisen aineen kanssa, tai millä tavalla pimeän aineen hiukkaset vuorovaikuttaa toisten pimeän aineen hiukkasten kanssa. Todennäköisintä on kaiken tämän meidän nykytietämyksen pohjalta se, että suurimmassa osassa tapauksista ei tapahdu yhtään mitään. Tai jos tulee ainekasauma, pimeä aine tai törmää toiseen ainekasaumaan, niin ne todennäköisesti vaan lipuu toistensa lävitse, toisiaan koskaan millään tavalla huomaamatta. Ellei sitten kysymys ole äärimmäisen raskaista pimeän aineen ja tavallisen aineen kasaumista, kuten galaksijoukoista. Ja luotijoukkohan oikeastaan on esimerkki tällaisesta ainekasaumien törmäyksestä. Se, mitä sen pohjalta voidaan sanoa, on se, että siinä ei ole tapahtunut yhtään mitään. Nämä pimeän aineen osuudet on mennyt toistensa lävitse. Niin toisten pimeän aineen osien kuin sitten näkyvän aineen osien lävitse. Onko pimeän aineen antiainetta? Oikein hyvä kysymys. En osaa sanoa, koska en tiedä, mitä pimeä aine on. Jos pimeä aine koostuu alkeishiukkasista, niin todennäköisesti kyllä. Koska kaikilla alkeishiukkasilla, jotka hiukkasfysiikan standardimalliin kuuluu, on antiainehiukkasensa. Tämä vaatimus ja havainto pohjautuu siihen, että yhdistetään suppea suhteellisuusteoria ja kvanttifysiikka, ja kun näin tehdään, niin sitten se teorian rakenne vaatii sitä, että antiainehiukkasia näillä kaikilla hiukkasilla on, ja sama pätee sitten myös pimeään aineeseen. Voi toki olla silti, että nämä pimeän aineen hiukkaset on omia antiainehiukkasiaan. Et siinä mielessä mitään tällaista erillistä hiukkasta, jolla olisi esimerkiksi erilainen pimeän aineen varaus, ei tarvitse olla olemassa. Joskus pelätään, että miten suuria mustia aukkoja voi syntyä CERNissä, jos muutenkin puhutaan miljardisosista. Miksi ne CERNin aukot höyrystyisivät? No ehkä ennemmin pitäisi kysyä, että miksi niitä syntyisi ylipäätään. Ja tämä on asia, jota pohdittiin silloin ennen LHC-hiukkaskiihdyttimen käynnistämistä, että olisiko mahdollista, että hiukkas suihkujen törmätessä törmäysenergia on niin suuri, että siellä pieneksi ajaksi syntyy tällaisia mikroskooppisia mustia aukkoja, mutta tässä tultiin siihen lopputulokseen, että todennäköisesti sellaisia ei synny ensinkään. Että niitä ei ole edes odotettavissa syntyä, koska nämä törmäysenergiat jää niin valtavan pieniksi suhteessa siihen, mitä niiden syntyminen vaatisi. Ja tämä on muuten asia, jota ei pelkästään laskettu, vaan jota CERNissä on aktiivisesti testattu. Että CERNin kokeiden perusteella laadituissa tieteellisissä artikkeleissa on ihan vakavasti pohdittu näitä mittaustuloksia ja tehty sitä data-analyysiä siltä pohjalta, että näkyisikö siellä jälkiä mikroskooppisista mustista aukoista. Valitettavasti ei ole näkynyt. Ja tässä jälleen pitää muistaa se, että mikroskooppinen musta aukko voi olla hyvin eri massainen suhteessa vähän raskaampaan mikroskooppiseen mustaan aukkoon. Et yleensä termi mikroskooppinen musta aukko viittaa sellaiseen mustaan aukkoon, joka on pienempi kuin tähden massainen musta aukko, mutta sitä lääniä riittää aivan valtavasti. Ihan samalla tavalla kuin riittää erilaisia massaskaaloja vaikkapa eläinlajeissa, että massiivisimmat eläinlajit painaa miljoona kertaisesti suhteessa pienimpiin eläinlajeihin tai ainakin eliöihin, mitä maapallolle on syntynyt. Ja samalla tavalla näitä mustia aukkoja voi olla hyvin eri massaisia, että se, että syntyy yhdenlaisia, ei vielä tarkoita, että syntyy toisenlaisia. Hyvä. Meillä on vielä, että lopetetaan 8 viimeistään, eli meillä on vartti aikaa, mutta meillä on 12 kysymystä. Kokeillaanko onko steriilit neutriinot tutkimuskohteena hylätty? Voisivatko ne muodostaa pimeää ainetta? Oikein hyvä kysymys. On lähes hylätty, mutta ei täysin. Se syy sille, että minkä takia
steriilit neutriinot on yhä vähemmässä suosiossa, on se, että se mekanismi, mikä tällaisen pimeän aineen synnylle alun perin esitettiin, on nykyään täysin poissuljettu. Sittemmin tutkijat on kehittänyt uudenlaisia mekanismeja steriili neutriino pimeän aineen synnylle, ja ne on vähän vähemmän motivoituja, mutta edelleen havaintojen puolesta sallittuja. Mitä ongelmia on mahdollisesti primordiaalisten mustien aukkojen teorian kanssa? No ensinnäkin se, että onko niitä voinut muodostua ylipäätäänkään varhaisessa maailmankaikkeudessa, että oliko riittävästi niin suuria ainekasaumien tihentymiä varhaisessa maailmankaikkeudessa, että ne romahti aina mustiksi aukoiksi saakka. Ja toisaalta sitten, jos valitaan joku jostain syystä suosittu massaikkuna, vaikkapa nyt asteroidin massaiset tai planeetan massaiset mustat aukot, niin voiko juuri tämän massaiset mustat aukot selittää pimeän aineen olematta ristiriidassa havaintojen kanssa? Esimerkiksi sellaisten havaintojen, jotka liittyy painovoimalinssi-ilmiöön. Painovoimalinssi-ilmiötä on tutkittu paljon ja sen avulla on havaittu pimeää ainetta, mutta ei koskaan tällaisia primordiaalisia tai tähdenmassaa pienempiä mustia aukkoja. Ja se sitten sulkee pois tietynlaiset massaikkunat. Eli esimerkiksi nämä ongelmat näihin liittyy. Jatketaan mustien aukkojen linjalla. Mikäli pimeä aine koostuisi pienistä mustista aukoista, eivätkö ne reagoisi enemmänkin tavallisen aineen kanssa samoin kuin isommatkin aukot? Ei oikeastaan, koska ainoastaan... Tähän on vaikea antaa mitään yksiselitteistä vastausta, koska se hiukan riippuu siitä, että minkä massaisia nämä pienet mustat aukot on ja millä tavalla niitä syntyi varhaisessa maailmankaikkeudessa. Mutta ehkä tällaisena nyrkkisääntönä voisi sanoa sen, että suurempien mustien aukkojen ympärillä on enemmän ainetta, joka on kertynyt sellaiseksi kertymäkiekoksi, joka sitten myös säteilee energiaa ja joka on meidän tällä maapallolla havaittavissa. Pienemmät mustat aukot ei tätä ollenkaan niin tehokkaasti tee, ja sitä varten niitä on vaikeampi havaita. Sen takia voidaan sanoa, että pienet mustat aukot ei ole ainakaan suoraan ristiriidassa minkään havaintojen kanssa, ainakaan sopivissa massaikkunoissa. Jos käytetään tällaista ksenon hiukkasilmaisinta ja siellä tapahtuu törmäys, niin mistä tiedetään, että kyse oli mahdollisesti juurikin pimeästä aineesta? No jos katsotaan yhtä törmäystä, niin ei yhtään mistään. Että tällaisessa kokeessa siellä jatkuvasti syntyy törmäyksiä. Luonnon oma radioaktiivisuus, kosmiset hiukkaset, joita jatkuvasti tulee avaruudesta ja joita sitten tulee niin paljon, ja jotka synnyttää yläilmakehässä sellaisia hiukkasia, että ne pääsee aina maankuoren läpi näihin hiukkasilmaisimiin saakka, niin ne luo siellä sellaisia signaaleja, jotka aiheuttaa taustakohinaa, joka vaikeuttaa sitä tulkintaa, että kysymys oli juurikin vaikkapa pimeän aineen hiukkasista. Ja näitä tosiaan tapahtuu jatkuvasti, ja sen takia täytyisi havaita todella paljon pimeän aineen hiukkasten tuottamia törmäyssignaaleja, että voidaan sanoa, että kysymyksessä todella oli joku uudenlainen asia. Tässä taustassa on kuitenkin, tässä taustakohinnassa on se hyvä puoli, että kun sitä on jatkuvasti olemassa, niin se ymmärretään aika hyvin. Se on jatkuvasti siellä, jatkuvasti aiheuttaa kohinaa mittalaitteisiin vuorokauden ajasta ja säätilasta ja muista tällaisista riippumatta, kun taas sitten pimeä aine aiheuttaa aina toisinaan omanlaisiaan signaaleja. Ja tekemällä huolellista data-analyysiä voidaan erottaa nämä pimeän aineen törmäykset tästä taustakohinasta, mutta se vaatii sen, että niitä tapahtuu paljon. Erityisesti ehkä voi mainita tähän, että millä tavalla tätä tehdään, niin täytyy pystyä mittaamaan hyvin tarkasti se, että minkälaisia peräkkäisiä signaaleja pimeän aineen törmäykset aiheutti näissä ilmaisin laitteissa ja millä energialla ilmaisin laitteeseen rekisteröitiin energiaa näiden pimeän aineen törmäysten johdosta. Ne on keinoja siihen.
Onko kaikki pimeä aine syntynyt kerralla kauan sitten vai syntyykö sitä edelleen jossain verrattuna neutrinoihin, jotka syntyvät muun muassa tähdissä? Ja siis meneekö pimeäkin ainetta meidän läpi koko ajan? Oikein hyvä kysymys. Oikein monta hyvää kysymystä. Valtaosa pimeästä aineesta on syntynyt käytännössä kerralla ensimmäisen sekunnin murto-osan aikana, siellä varhaisessa maailmankaikkeudessa alkuräjähdyksen aikana. Se, että syntyykö pimeä ainetta pienissä määrissä edelleen tänä päivänä, on asia, mitä kukaan ei tiedä. Ehkä se on mahdollista. Ehkä joissakin prosesseissa, hyvin korkeaenergisissä prosesseissa, pimeä ainetta syntyy edelleen. Esimerkiksi avaruudesta voi tulla joku hyvin korkeaenerginen kosminen säde, joka osuu maapallon ilmakehän yläosissa johonkin tavallisen aineen hiukkaseen niin suurella energialla, että siitä sitten syntyy myös pimeän aineen hiukkanen hetkeksi aikaa. Tällaisia ei ole koskaan havaittu, mutta se on täysin mahdollista, että näin käy. Otan tämän vaihtoehdon esille nyt sen takia, että nämä kosmisten hiukkasten törmäykset on yleensä paljon energeettisempiä kuin millä energialla pystytään törmäyttämään esimerkiksi hiukkaskiihdyttimissä hiukkasia yhteen. Ja vaikka hiukkaskiihdyttimissä ei ole pystytty luomaan pimeää ainetta, niin ehkä sitä syntyy luonnossa tällä tavalla jatkuvasti. Mutta kuitenkin vain pieniä määriä, vain pieneksi hetkeksi kerrallaan, jos ollenkaan. Ja mitä sitten tulee siihen, että kulkeeko pimeää ainetta jatkuvasti meidän läpi, niin kyllä se on mahdollista. Voi olla, että pimeää ainetta, joka pikemminkin kuin pimeää, on läpinäkyvää. Sitä voi todellakin virrata koko ajan meidän lävitse samalla tavalla kuin meidän lävitse virtaa neutriinoja tai vaikkapa radioaaltoja. Se kuitenkin riippuu siitä, että mitä pimeä aine on. Että edellä mainitsin sen vaihtoehdon, että ehkä pimeä aine koostuu sellaisista objekteista, jotka on niin harvassa, että edes meidän aurinkokunnassa ei ole yhtäkään pimeän aineen hitusta. Jos näin on, niin silloin niitä ei tietenkään meidänkään lävitse, mutta voi myös olla, että jopa meidän aurinkokunnassa niitä on niin paljon, että meidänkin lävitse joka hetki virtaa paljon pimeää ainetta. Se ei kuitenkaan jää mittalaitteisiin, koska se vuoro vaikuttaa niin äärimmäisen heikosti tavallisen aineen hiukkasten kanssa. Siinä tiivistelmänä vastaus näihin oikein hyviin kysymyksiin. Onko pimeä aine olemassa yksin vai sijaitseeko se aina normaalin aineen kanssa? Erittäin hyvä kysymys tämäkin. Sinänsä näiden välillä ei tarvitse olla mitään yhteyttä, että missä pimeä ainetta ja tavallista ainetta esiintyy. Kaikkialla siellä, missä on pimeä ainetta, ei ole tavallista ainetta, ja kääntäen kaikkialla siellä, missä on tavallista ainetta, ei ole pimeää ainetta. Mutta ylipäätään galakseja maailmankaikkeudessa on siellä, missä on pimeää ainetta. Ylipäätään se, että galakseja on olemassa, on hyvä todiste pimeän aineen olemassaolosta juuri sen takia, että ainoastaan silloin, kun pimeää ainetta on, niin varhaisen maailmankaikkeuden ajoista lähtien pimeä aine on ensin vajonnut tällaisiin painovoimakuoppiin ja sitten syventänyt niitä siten, että myös tavallinen aine on voinut pudota näihin kuoppiin syvälle ja romahtaa aina galaksien kaltaisiksi rakenteiksi saakka. Et siinä mielessä ne esiintyy kyllä aina yhdessä. Mutta se, mikä on galaksin näkyvä osa, on vain pieni osa sitä koko galaksia, koko sitä, mikä sitoo galaksin näkyvät osat painovoiman avulla yhteen. Esimerkiksi tässä kirjassani käytän tällaista vertausta, että se, mikä on galaksin näkyvästä aineesta koostuvan kiekon osuus, se on vaan ikään kuin tällainen 2 euron kolikko jalkapallon tai rantapallon sisällä. Siinä, missä se rantapallo on tällainen valtava pimeän aineen halo, jossa pimeä aine on erittäin harvassa ja jossa siellä näkyvän aineen kiekon ulkopuolella ei oikeastaan näkyvää ainetta ole ensinkään, vaikka pimeä ainetta kyllä on. Sittemmin tässä viime vuosina on kyllä löydetty sellaisiakin galakseja, joissa ei oikeastaan ole pimeää ainetta ollenkaan. Se on vähän mysteeri, että minkä takia tällaisia on muodostunut, mutta se nyt kertoo siitä, että aina nämä ei esiinny yhdessä. Miten ja millä tavalla gravitaatioaalto-ilmaisimet ovat mukana pimeän aineen tutkinnassa?
Jos pimeäaine koostuu hiukkasista, niin toistaiseksi ei oikeastaan mitenkään, mutta jos pimeäaine koostuu primordiaalisista mustista aukoista, niin sitten kyllä paljonkin siinä mielessä, että niiden avulla voidaan testata mahdollisesti jopa tällaisten primordiaalisten mustien aukkojen yhteensulautumisia tai sitten sitä, että millä tavalla jopa pimeän aineen synnystä, kun nämä primordiaaliset mustat aukot alun perin synty varhaisessa maailmankaikkeudessa, miten siitä syntyvät gravitaatioaallot sitten näkyy havaintolaitteissa. Se on yksi mahdollisuus. Miksi Higgsin bosonin spin on nolla ja mitä siitä aiheutuu? Miksi se on nolla? Se on hyvä kysymys. Se on ehkä vähän sellainen, siis vähän tylsä vastaus tähän on sellainen, että se on nolla, koska se teorian matematiikka vaatii sitä, että on olemassa tällainen hiukkanen. Ehkä voisi sanoa, että se on nolla, koska tämä Higgson skalaarikenttä, se on sellainen kenttä, joka täyttää koko maailmankaikkeuden, ja jossa sillä on jokaisessa maailmankaikkeuden pisteessä joku yksi arvo, yksi ja sama arvo itse asiassa kaikkialla. Se on tämä Higgs-meri, mihin aiemmin viittasin, ja sitten nämä muut standardimallin hiukkaset ui tässä Higgs-meressä, ja kokee se jokainen vähän eri tavalla, ja se, että tällainen meri on olemassa, on oikeastaan yhtä pitävä väittämä sen kanssa, että Higgsin spin on nolla. Mutta se, että miksi näin nyt on, niin en osaa sanoa, en tiedä. En tiedä sen enempää kuin, että miksi Higgsin massa nyt on 125 gigaelektronivolttia, eikä vaikka 135 gigaelektronivolttia. Tällaiset on sinänsä hyviä kysymyksiä kyllä teoreettisessa fysiikassa, mutta ehkä siinä määrin esteettisiä, että niihin on hankala sanoa mitään sellaista, mitä kokeet tai havainnot asiasta kertoisi. Nyt kello on niin paljon, että tulee viimeinen kysymys, joka mielestäni kääräisee tämän hienosti loppuun. Tuleeko päivä, jolloin tähtitieteilijät ja kosmologit ovat työttömiä, koska kaikki ongelmat on ratkaistu? No toivon sitä. Et se on ehkä kosmologilta vähän hassusti sanottu, mutta totta kai mä haluan, että nämä arvotukset ratkeaa. Mutta kyllä ollaan erittäin kaukana siitä pisteestä, että jatkossakin yhteiskunnan toivotaan rahoittavan näitä kosmologia- ja tähtitieteilijöiden harrasteita ja näiden arvotusten ratkaisemisia. Hyvin todennäköistä on, että sitä päivää ei tule, että täysin työttömiksi jouduttaisiin. Mutta toivottavasti tämä työkuorma vähenee ainakin pimeän aineen osalta tulevien vuosien aikana. Tosin siitäkään ei ole mitään takeita sen takia, että yleensä kun johonkin kysymykseen saadaan ratkaisu, se ei suinkaan nollaa sitä tutkimusalaa, vaan aiheuttaa tukun lisäkysymyksiä. Eli pikemminkin itse asiassa kääntäisin tämän niin, että todennäköisesti yhteiskunta joutuu jatkossa työllistämään yhä suuremman osuuden kosmologeja. Katsotaan. Hyvä. Kiitoksia. Meillä oli tänään enimmillään 225 katsojaa ja ensi viikolla vielä jatketaan tosiaan Betelgeusen parissa. Kiitoksia tältä illalta. Kiitos Tommi erittäin perinpohjaisesta esityksestä ja vastauksesta. Kiitoksia. Kiitos.